Hei! Tervetuloa Vitsit Sikseen podcastin pariin. Minä olen Heikki Vilja ja tänään meillä on vieraana stand-up-komikko Teemu Westerinen. Terve Teemu. Terve. Tervetuloa kellokäyntiin. Terve Heikki. Noin. Hyvä. Kello. Mitä kuuluu? Kello. Ihan kukkuluuru. Helsingissä on niinku tämmöinen jännä fiilis kävellä, kun ei ole niin keikalle tulossa. Niin mm. kropaalle pitää sanoa pari kertaa useammin, että nyt voit vaan ihan rennosti, että ei ole kiire ja ole kaikki hyvin. tämä on ainoa työjuttu, eikä tämä nyt niin paljon jännitä. Tai oikeastaan ollenkaan. No toivottavasti ei. Mua jännittää kuitenkin. Niin, onko sinulla keho, keho, tekee semmoisen, tekeekö se stressireaktion, kun saatte, että sä keikalle, niin se keikalle? kyllä. Yeah. Se jonkun verran se jäykistyy sille, että jahas, nyt tuossa on taistelua on tulossa, taistelua no. tulossa. Että totta, niin, pitäisikö vähän nyt olla rentoutumatta vaikkapa puoli viikkoa ennen. Ei vaan, ainakin keikkojen jälkeen se hmm. voi olla päivä pari kolmekin. Nytkin Liedät on sen. vielä, tämä on keskiviikko, niin Kuopion komediafestivaali vielä jyllää kehossa. Niin, mä menisinkin kysyä, että miten on toipunut Kuopion komediafestivaaleista? No, siellä oli hauskaa. oli hauskaa. Verrattain hyvin on, oli erittäin pienellä päihteellä siinä ja no kuinkin hyvin yöt. Ja kun on saanut sitä, Mä oon kaikki, koko kikka kolmonen paketti mulla käytössä, että saisi keikkojen jälkeen joskus nukuttua, mutta että eihän se ole juuri kunnolla onnistunut. Mutta nyt viime aikoina, ne kylmä suihku keikan jälkeen hotellissa tai kotona, niin Joo. jumalisti se toimii. nytkin nukuin kaksi yötä kolmesta, niin ihan oikeeta aikuisten unto selvempää ja, ja niin useita tunteja. Ei kuulosta mun Kuopion komediafestivaaleilta. <laughs> mä näin sut. <laughs> mä näin sut. <laughs> Oli oikein hauskaa. Oli oikein hauskaa. Onneksi mä olin vain kaksi päivää, niin sitten pääsi jo toipumaan kotiin. Et se on kyllä kova hommaa. Mutta se on hyvä tuo keho, keho, reaktio. Mä muistan, kun mulla oli pitkään, kun meni Tampereelle Open Ma tai meni Tampereelle keikalle, myös Open mic, mutta myös, myös niin kuin muille. Niin kun niin paljon, että mä tajusin, että tämä on turhaa tämä jännitys, tiiäksä, tavallaan, että mä vaikka meidän autolla vaikka. Mulla on kaksi tuntia tässä matkaa, jota mun ei tarvitse tulla. En mä voi tehdä autoratis mitään siihen keikan eteen. Mä niinku vähän juttuja käydä läpi, mutta mä en periaatteessa voi. Mä voisin kuulla musiikkia, nauttia olostani ja mä tein tämmöisen sopimuksen, että mä rupean vasta ideaparkin kohdalla jännittää. Että se on se hetki. Sitten mä saan jännittää. Ongelma siinä on se, että nyt jos mä ajan ideaparkin ohi ihan sama minemaan menossa, se iskee mulle semmoisen, että ihan kauhean reaktioista mä oon menossa mökille, rauhoitu. <coughs> särkän nimeen, särkän nimeen, on kehu menossa. Ti -di -di -ti -di -di -di. <coughs> se on kyllä aika ressaava, särkän nimeen meno. <coughs> niin. oh. Joo, mä oon kanssa samalla lailla viettinyt aikana, että, että kelloajat, kello ajaat, jos kello Joo. alkaa seitsemältä ja oot itse, tai siis show alkaa seitsemältä ja oot itse kahdeksan tuolla vaalaan, niin sitten, mm. Että voi vaikka seitsemältä alkaa sitten miettiä omia juttuja mm. ja päästä se täpinän päälle. Mutta että Joo, ei se aina onnistu, mutta joskus onnistuu hirveän kivaa silloin. Joo, mutta on se siitä, kun mä muistan että ihan hirveitä, sitä ei onneksi enää tosi harvoin tapahtuu, on se, että heti aamulla kun herää, oot sille, ha, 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 tänään on keikka. No voi Jeesuksen Kristuksen jännitys perse, silloin kun Jyväskylässä asuin 2000-luvun alussa ja sitten tulin jo. tänne Helsingin keikalle ne neljä tuntia junassa. Tuota, niin, tuijotettiin semmoista heijauskäytöstä tälleen näin. <laughs> Tujuttiin jotakin keikkosettilistaa ja sitä lappua, että hö, hö. ja kontonimen Teemu vieressä, ja semmoisen <tuhutin> ihme niin, hypnoottisessa koomassa, että nyt mennään kuule pidämään hauskaa ja hauskuttamaan ihmisiä. Se oli ihan hirveä. Sitten tajusin, että eihän tämä että näin voi jatkua. Joo, joo, se on hyvä. Sitä. Oli kiva jutella, Teemu. Kiva, kun istuttiin tässä <tuhutin> <tuhutin> Junamatka yhdessä. Joo, joo ei mitään järkeä. <tuhutin> ei ei, ei niinku ruokamaista eikä mikään. Joo. Ei se on, Joo, ja sitten jos ajattelee, että se pitäisi olla se ammatti, mitä sä teet mahdollisimman usein. Niin kuin, että ei, ei varmaan ole niin kuin, jos sä ajattelet jotain, en mä tiedä, onkohan sähkömieli sama, no, ei saatana, mun pitää mennä laittamaan johtoja <tos> <tos> koko ajan paniikissa sen matkana sinne. Niin, se voisi niin. olla, että joku ihmeri tuota, on kytkinyt sarjaa, vaikka piti kytkeä. mikä se on. Tuota, Rinnan. Rinnan ja sarja. Tiedä. Niin sitten hirveä sit tota, reaktio tulee siitä, aina kun Joo. näkee semmoisen ru ruskean rivitalon, missä se on se hazardi tapahtunut ja sitten pomo, pomo kasvot on menetetty, kun se on tota, joutunut sinne hoitamaan jonkun jälkihoidon ja sitten niin. niin aina aina. sen takia ei voi ikinä mennä rivitaloon, vaikka se on halvallakin hyvää. Joo. Kyllä on rankkalla sähkömies. Kyllä mä en koomikko. No mutta se vähän sama. Jotkut koomikot tekevät tietynlaisia, ei tee vaikka firmakeikkoja tai jotain, niin ehkä jotkut sähkömiehet ei tee rivitaloja. No mä en tee firmakeikkoja, niin. joo. Se on rivitaloja. ei, ei. Ei kyllä. kerrostalo tai Pari talossa on asunut, mutta tämä rivitalo ei. Ei, mä asun rivitalossa taas. Mä oon huomannut, että se on menestyksen merkki. Niin. mutta sä asut nykyään siis Kuopiossa. – Joo. – Minkä takia sä muutit Kuopioon? – No, tuli lähettyä silloin 2016 Helsingistä pois, koska mulla meni hu huonosti, että mä menin Saadijärvelle sinne, mistä mä oon mm -hmm. kotoisin siellä. Mä noin pari vuotta enemmän tai vähemmän olin, ja sitten sieltä tajusin, että en minä Helsinkiin halua takaisin. Ei sillä, että Helsingissä olisi mitään vikaa, mutta se nyt ei vaan sovi minulle, Joo. ja sitten olin niin huonossa hapeessa edelleen. Ja sitten Kuopio on aina ollut semmoinen, että intuitiivisesti, että, että se on niin kuin... Saarijärvessä semmoinen elossa oleva ja turvotettu versio. Sillä yeah. on järviä ja mäkiä ja lunta ja tota niin, niin enemmän aukelevia ihmisiä. Ja on kuitenkin kaupunki, mikä kasvaa ja sykkii. Saarijärvi on sillä tavalla, no on kaikilla olennoilla sykeä, <tos> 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 mutta että, se on erilainen. Joo. Ja se on kuitenkin liian pieni siis. Ja tota, mä olin, joo, mä käynyt siellä niin kuin vuosien saatossa, kun mä olen siellä siis asunut 20 vuotta, okay. yli 20 vuotta sitten niin yhden vuoden opiskelemassa. Joo. Ja sitten sinne jäi tuttuja ja mä oon käynyt siellä vuosittain, joskus useamminkin Saarijärvellä isä, isän luona. Ja sitten sinne mä sitten kattelin kämppää ja näin. Joo. Sitten löysin naisystävän sieltä myös niin yllättäen Kuopion komedian koska mm. siltä festivaalilta saa kaiken. En tiedä. <laughs> ja tuota, niin niin sitten Se oli viimeinen sysäys, niin sitten mä muutin sinne neljä ja puoli vuotta sitten Joo. Ja, mä vaan jotenkin, ne, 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 se on vaan jotenkin hauska toi. No tämä nyt on ihan stereotyyppinen se savolais, mutta kun nyt kun taas vietti siellä viikonloppu, niin ei se kyllä itse asiassa, kyllä ne on ihmetyyppejä. Siis mm. välillä se, mä vaan jotenkin, mä mä, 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 niin kuin, miten, se, miten sun hermo kestää sen niin kuin jatkuvan, että sano suoraan. Ei, mulla on sitä ongelmaa. Mä vaan keskityn siihen, niin kun ne, tota, ne on niin hyviä sosiaalisesti. Ne on joo. No joo. Ja ne tulee juttelemaan, siis tämmöinen niinku julkis bongauskin tulee taitavasti, no tulee sinne, että hei sinä oot se ja sanoo jotakin, ne ei niin sinne sopivan verran höpöttää ja sitten siitä pääsee irti. Joo. Heti kun antaa vihje, että nyt mä lähden taakka ne lähtee. Ja ne on tosi mu ne mukavasti tulee. Ja sitten ne vaan tulee tosi tuttuja. hei terve Teemu, kuule tämmöinen homma. Ja sitten se on niin kuin, me ihan sama, mutta näköjään. Ja Joo, <laughs> sitten jo. Sit mennään. Ja ne on tosi taitavia sosiaalisesti. Joo. Ja se on niin kuin, <coughs> mä luulen, että mulla on teoria siitä, että Kuopiha on ollut pitkään Suomen tiheimmin asuttu kaupunki. Ja. Nyt se on Suomen toiseksi tiheimmin asuttu kaupunki Helsingin jälkeen, koska se on siis käytännössä saari. Ja. ja, sinne voitaisiin soveltaa saaristolakiakin, että se voisi olla kaupunki, mutta se on siis pakattu se keskusta-alue niin kuin tosi tiiviiksi. Ja tota, ihmiset asunut siellä aina varmaankin lähekkäin ja oppinut semmoisen, että niin kuin, niin kuin vaikka Oulussa, niin siellä on semmoisia niin kuin kommunisti levyisiä katuja ja, ja, ja tota, tuuli ja ihmiset vaan niin kuin katsoo tota taivaalle ja polkee poispäin toisistaan. Se no, on niin eri mutta, mutta tuota, niin, niin Kuopiossa se ahtaus ehkä, tai tiiviissä on pakottanut ihmiset jotenkin sosiaaliseksi. Tämä on mun teoria, eikä perustu no. mihinkään. Ja, tuota, <laughs> <laughs> niin, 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 niin. ne on vaan hyviä siinä. Joo. Ja, siis se on se itäsuomalaisuus varmaankin ja joku tämmöinen. Kyllä se varmaan on se, koska sitten ti Suomen tiiviiten asuttu, eli Kallio, niin. tuossa jossain, niin sieltä taas tuntuu, että ihmiset on antisosiaalisia enemmän. Että se on mennyt sitten siihen, että niinku ei ees ei edes halua mitään kontaktia ihmisiin. No niin, kun siellä kaikki on itseä etsiviä, tuota, niin ne junaan tuomia suurin no, osa. Totta, ja, ne on Kuopiosta suurin osa. Niin, ja epävarmoja ja, tota, ja hakee paikkaa. Siis se on semmoinen niin elämän lämpiö. Oh. ja sitten nelikymppisenä alkaa se kaikki tätä tota, ördäiminen ja se, kun haluaisi nukkua selvinpäin edes joskus, niin, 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 eikä saa, kun siellä joku tätä tota, nyt niin pirittää alapuolella niin kuin kadulla, niin se muuttaa niihin ruskeisiin rivitaloihin jonnekin tuonne etäälle, koska onhan se nyt kivaa. On, se, eikä ne suhtaudu julkiksi yhtä, niin mäkin olen aina huutaa se, että te tiedä, mä oon. Niin. Mulla on podcast. Niin niillä on, ne ostaa grilliä sinne rivitalon <tosimus> terassille ja se on vieläkin muoveissa, mutta kuitenkin tämä ajatus oli tärkeä. <tosimus> ei se on. Voiko <tosimus> no, grillillä on muoveissa? Testataanpa no, jo, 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 jo. se. Ai, <tosimus> Nyt se on sulannus. <tosimus> mutta niin kuin sä sanoit, että sä oot Saarijärveltä mm. kotoisin. Ja Saarijärvihän on, siis mä oon käynyt siellä kerran siellä niissä kirmoilla silloin, kun oltiin, sitten oltiin siellä sun isän Joo. rantatiluksilla. Ja mä ajattelin, että tämä Saarijärvi on ihan mahtava, mutta ei se, se ei varmaan antanut niinku Täyttä kuvaa. Niin kuin sä sanoit, se on aika pieni paikka. Joo, onhan se mahtava. Niin. Joo. Ja kyllä siellä, mäkin sen ekosysteemin hallitsen jollakin tavalla ja siellä ne juuret on. Ja totta kai se on hyvä, mutta se ei se sitten niin, niin se on kuitenkin liian pieni ja, ja. ja ihmiset on vähän tuota, kuitenkin vähän ei syki niin dynaamisesti eteenpäin ja ylöspäin. Ja että siellä, siellä, on vähän semmoista, kun se, on, se on kuistuva ja semmoinen niin niin, pienentyvä paikka, niin varmaan se on vähän tarttunut sinänsä, sinänsä hyvin tyyppeihin. että semmoinen, että ei varmaan kannata. Meidänkin on jonkun verran. Niin, siihen, niin. Kun, että ei se varmaan lähde. Niin, se on kuitenkin, saari. Se on, hetkinen, Jyväskylähän on siinä tosi lähellä. Onko se no, sit sanotaanko, semmoinen? että niin. niin. Suomen mittakaavaa tosiaan. Niin, lähellä. Jyväskylä on lähellä Saarijärveä, eikä toisella, niin niin, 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 niin totta, niin, koska sillä me luokitellaan Suomi niin käsittää, että eri alueet on saarieväläisenä provinsseja Joo, ja kaikki katsotaan niinku niin poispäin. Joo. Ja saarieväläisenä pidetään Helsinkiä tämmöisenä tärkeänä etähankintapisteenä, satama kaupunkina ja tämmöisenä porttina. Joo, joo. jostain tuotteet, mitä kulutetaan, täytyy tulla. Porttina Portugaliin ja Kiina. Tämä on meille tosi tärkeä. Mutta mä, en tiedä, sä, olit lapsena siis ihan järjetön urheilija. Tai siis ei järjetön urheilija. No mutta se oli järjetönkin. Niin. No en mä tiedä, siis paljon urheilijoo, varsinkin nuoremmat lapsena urheilussa sen enempää kuin mutkaat. Okay. vähän kävi jossakin yleisurheilukisoissa ja sitten... on mun mielestä jo ihan käsittämättä, kävi yleisurheilukisoissa. Mm. Mitä, onko joku harrastanut yleisurheilua? Niin, se oli just hiennä. se oli hieno tapa niin harrastaa kilpaurheilua sille, ettei treenattu ollenkaan. Mä käytiin kisoissa ja huomattiin, että mä olin 14. Ihan no niin. hyvin, enkä edes vengänyt. Niin, Ensi vuonna uudestaan. Mä olin 15. Miksi? No, laukasta se yksi oli kuollut. Mutta kaksi oli tullut tilalle. Niin kuin, että, että, joo. Mutta onko se jotenkin, en mä tiedä, siis jos se kerrottiin hirveästi harrastanut, mutta kun mä tunnen kaksi Saarijärveltä, sinä ja Saarisen Pasi, niin joo. Pasi on nuorempi, mutta se harrasti kans nimenomaan yleisurheilua kovasti. Että onko se joku sellainen niin kuin... Joo, siis noilla pikkupaikoilla on aina pari lajia, mitkä sitten voi olla isoja, ja niissä niin. niin. on hullu iso ja tärkeä seura ollut se Saariveen pullistus, mikä ja. on niin kuin iso yrityskit ollut. Ja, joo, joo. Ja, sieltä, ja Pasi on huippulahekas, ja se veli on kanssa lahekas, ja äiti on ollut ja näin. Pasi on niin kuin eri, eri sarjaa, mutta kyllä mä sitten jo nuorena niin, niin varmaan jonkun semmoisen angstin ja tuskan ja riittämättömyyden tunteen, niin koitin sammuttaa treenaamalla jääkiekkoja ja voimannostoa ja, sitten lopulta vaan voimannostoa. Ja kilpailin siinä sitten niin kuin, näissä kisoissa silloin saakka myös. Okay. Ja näin, <coughs> Kun tuota, se, siinä oli selvästi lahjakas ja näin, <coughs> mutta sitten muuta. Mutta ei ollut ikinä urheilu ollut semmoinen, että musta tulee ammatti jääkiekkoja tai painonnostaja. <lösh> ei, ei, ei ole. Ainakin jääkiekkoilussa se <tä> olisin ollut ollut hyvä, mutta en mä ollut, että Joo. enkä mä vieläkään ole. Mä en tajua, että miksi mä edes käyn pelaamassa, kun se tota vituuttaa joka kertaa, mutta kai mä jahtaa jotakin tota päänahkaa, mikä vaan pakenee kuin peura. Se on hyvä, mä sit, joskus silloin, kun sä asuit vielä Helsingissä, sä joskus viestiä, että hei, että pipo lähtkää tuonne Prahen kentälle, <lösh> <lösh> sitten pakko, että mä en osaa edes luistella. <lösh> sitten sä, että älä sitten tule. <lösh> Kyllä sä osaat kuitenkin, kaikki suomalaiset osaa, mutta... Joo, <laughs> no, se, mutta osaa kääntyä vain toiseen suuntaan, niin se on niin, vähän hankalaa. Niin. Syötä, mutta älä sinne päin. Joo. totta. Joo, tota, En mä tiedä, mistä me puhuttiin. Niin. Saarijärvestä. Niin, no siitä, joo. Siellä urheiltiin, kyllä. Joo. Ja niin kuin sä kysyit, että olisin halunnut vaikka iso mm. tai näin. Ei, mutta että mulla oli semmoinen, että mulla on ollut pienestä aikaa semmoinen, että mun pitäisi olla jossakin niin tosi hyvää ja voittaja. Joku tämmöinen Joo. ihme, pitäisi olla sankari tai jotakin. Ja varmaan sillä sitten sitä lähdin hakemaan, Joo. että olisi niin joku tässä, mutta se on homma. Kun isä ja sen veli, veli on ollut hyviä urheilijoita ja muuta, niin varmaan jotakin semmoista yrittää Joo. samaa ja saappaita täyttää. Ja sitten, sitten mä huomasin, että se, että se että sama se, niin kuin, dynaamiikka siirtyi sitten vain stand-upin puolelle. Niin, Et sen niin. takia mä oon ollut semmoinen vitu leukakireenä tosissaan vääntänyt vuosia ja edelleenkin. Valitettavasti välillä liian tosissaan niin väänän, että tuota, saisin katoa mitaleja ja pokaaleja ja, ja, kunniakirjoja ja tämmöisiä. Niin kuin, yksi osa minusta on semmoinen helvetin Joo, suorittaja ja niin kisailija. Ja sitten taas välillä, kun pystyy ottaa rennosti, niin hoitaa vaan omaa tonttia. ja, se, ja silloin menee aina parhaat. Joo. No oliko se sitten, niin kuin, tuli mieleen, että se, mikä, mikä sä ajattelit sitten, kun sä olit teininä Saarijärvellä, että mikä, mikä teemusta tulee isona? Oliko sulla jotain niin kuin Ei mulla ikinä mitään ollut. Et, se vaan, niin ei ole mitään semmoista, että, että niin kuin, mä jo tosi nuoresta mä tajusin, että mä olisin hyvä opettaja tai poliisi. Mutta sitten mä myös tajusin, että kun mä olen niin, kuin niin empaattinen ja, tai sympaattinen ja näin, niin sitten että mä en kestä sitä, että, että, mikä se on, semmoinen niin kuormitusta ja semmoista oppilaista, kun näkisin niiden kanssa. Mä oon psykologisesti tarkkanäköinen, mä näkisin, että minkä takia tuo yksi viiltelee, mä oon nähnyt sen isän viikonloppuun puoleen, että ne et liikaa tietoa, että mä kuormittuisin siihen. Sen sijaan, että opettaisin niille vaan, että niinku Spring, niin, sprung, sprungit ja fuck it. Ja. Niin, että en lähde siihen, enkä Joo. poliisikskaan poliisiksikaan, koska ei kestäisi hermot sitä. Mä jotenkin intuitiivisesti tiesin sen. Ei Joo. mitään muuta ollut sitten, että, että tota, no, se sitten mä tajusin, että kun mä tajusin, että mulla on tämmöisiä mulla tulee hyviä juttuja suusta. Näin. Ja kun valmistauduttiin niihin semmoisia esityksiin lukiossa, niin mulla tulee hyvää matskua näin. Niin, että semmoinen on. Ja mä vaan, että se, se alkoi muodostua, se haluu siitä. Ja sitten, <coughs> sitten se... Katsottiin joskus siellä 90 puolivälissä, eli lukio niin jotain Eddie Murphy and the Raw videoita. <laughs> mä tajusin, että joo, on hieno homma, tämä on hyvä homma. Ja se, niin silloin se siemen kylvettiin ja sitten lukijan jälkeen Jyväskylän yliopistossa, kun niin sitten tuli joku tämmöinen Markku Toikan ja Maritta Venton alan naurattaa, sitten Annapin käsikirja 2001 vuonna. Mä luin sen niin kuin, tyylin puolen väliin, että kyllähän mä en näe tajua, sit samaan, mä, niin sitten rupesin, niin pistin vaan tuohon nurinpäin pöydälle, että joo, ehkä tämä myöhemmin aloin kirjoittaa juttuja, ja, ja pian olin sitten jo okay, se et si siitä, löytyi löytyy semmoinen niin tavallaan intohimoinen imu sitten, mitä lähdin aika silleen tuosta vaan lankalta niin lonkalta suorittamaan. Mutta onko se sitten, se, on, se on hyvä, mä, aina, olen monta kertaa maininnut sen Markku Toika ja sen, tai sen kirjan. Kuka se oli se toinen kirja, että mä unohdin? Maritta Vento. Mun Maritta Vento, semmoinen joo. teatterikorkeakoulun niin tutkija on. tai joku tämmöinen. Joo, ja siinä oli hyvä, kun siinä oli, että mitkä on parhaita paikkoja stand-upille huonoimmasta parhaimpaa. Ja sitten niin huonoin oli just, tiedätkö joku, että kuka ei kuuntele joku messu tai joku. Niin. Ja koko ajan meni paremmaksi. sitten paras on stand-up-klubi, joka on niin stand-uppia varten. Ihmiset on tullut katsoa stand -upia. Tällaisia valitettavasti Suomessa ei ole. <coughs> Se oli niin hyvä niin kuin siinä vaiheessa. Niin. Että sille, että niin että aika nopeasti on. Mutta mut tämä on hyvä, kun sä siellä Jyväskylässä opiskelit siis yliopistossa ja päätit, että otan stand olit keikolla, mutta eihän silloin ole ollut mitään klubeja siellä. Vai ei. oliko? Ei ollut. Niin. Se, Ensimmäinen keikka oli semmoisessa opiskelijatapahtumassa, mihin sai niinku ilmoittautua tekemään mitä tahansa. Et Joo. Se olisi voinut olla, että niinku, I'm swinging my dick for five Joo, minutes, jo. tai että, että, että niiden imitaatioita. Niin, mä sitten menin, että mä esitän stand upia ja sitten mulla oli semmoinen uutisten hahmo. Niin tavallaan sketsi. Mä vedin molemmat. <coughs> ja näin. Ja sitten tää oli siis joskus 2001 keväällä. Joo. Ja sitten seuraavana syksyllä mä perustin sinne ilokiveen. Sen seisomapaikkaklubin. Eli tein niin kuin monet nykyäänkin vielä tekee, että niin tuota, kun haluaa tehdä intohimoisesti ja saa, ei saa keikkaa tai ei saa sellaista kuin haluaisi, niin perustaa klubi itse. Joo. Siinä on vaan se erona, että sä perustit <coughs> semmoisen Suomen legendaarisimpia klubeja olevan niin. <laughs> niin kuin statuksen. Jotenkin häirittyy, että sä niin puhut monikossa, että legendaarisimpia. Niin, niin Et no tuota... legendaarisimman. Mm. No niin, jotenkin toi ja tuntuu. Joo, joo, on... joo, joo, se on se. Mutta se on totta, se on totta. Ei, eli joo, mä rupesin ihan nyt miettimään, että mikä olisi sitten niinku niin vastaavassa. Niin on tietysti joku Studio Pasila, kun se oli niin kuin niinku ensimmäinen ehkä ammattima tämmöinen. Mutta että sitten taas, eihän se nyt, niin. no on se ihan hyvä paikka <coughs> siis, mutta eihän se tommonen niin <coughs> Se oli jotenkin niin iso juttu silloin, että muistan päästä paikalle keikalle. Se oli jotenkin mm. ihan semmoista niin rock and roll meininkiä, että uu, uh, niin. I made it. Joo, virallinen totuus on aina, se on joskus erilainen kuin mitä oikea mm. totuus, että silloin se sama paikka oli jo mun mielestä perustettu ja siellä oli jo ilmiö silloin ja se imi tosi hyvin, porukka ja hyvä meininkin. Sitten jossakin kymppiuutisissa oli, että, tai yleinen ilta-uutisissa, että stand-up-komiikka on tullut Suomeen ja Ktön ja Helsingin ja tuota, studio Pasilassa on Club Act One, niin kuin, että nyt se on tullut. Ja mä olin silleen, että me ollaan siellä jo. <laughs> <laughs> että joo. Tuota periferiassa perisee ja näin. <coughs> eh, mutta siis samoin aikoihinhan se. Se joo. lähti, joo, ja sitten seisomapaikassa tuli semmoinen ilmiö, joo. Joo, mutta tuota, Siellä. mitä sitten oli siis paikalla? mikä se, oliko se vakiopaineen, ja ne alipaine ne, oliko ne teidän? No joo, se oli niin se niinku se pääklubi. Ja joo. Mä oon aina ajatellut, että olisi hyvä olla sellaista niinku, <coughs> Amerikasta tai Englannista imitoitu hierarkiaa, missä voi olla semmoinen niinku, sanotaan komediatalo, missä on yksi päänäyttämö on pienempiä lavoja, missä sä voit niinku tehdä tavallaan no, ura jo, jo. ja treenata ja sitten samat tyypit näkee sut, Ja sitten kun sä oot valmis, niin sä päälavalle. Ja. Niin se vähän samanlaista, että meillä oli niinku treenit, tuommoinen klubi siellä vakiopainen baarissa ja et siellä sunnuntaisin tuota, voi harjoitella juttuja ja sinne se pääsee uudet tyypit lavalle ja sitten jos ne on hyviä ja kun ne on hyviä, ja. niin se pääsee seisomaan paikka klubille niin. sinne, niinku paremmalle lavalle tavallaan, tai siis todellakin paremmalle. Mm. Ja niin se vähän toimikin ja, välillä ainakin ja hyvää niin. Joo, se on vähän niin kuin, niin, niin tavallaan niin kuin hyvä junnutoiminta. Joo, Eks Tavallaan, että sitten kun sä onnistut tässä, niin pääset edustusjoukkueeseen. Niin, vielä kun olet vanhemmilta pumpattu rahaa. Oi, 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 ne niin voisivat olla vapaaehtoisina <hah> niin. siellä. <hah> niin. Kun mun lapsi otti koripallon, niin sitten on niin tärkeää, että vanhemmat menee kellottamaan. Se pitää kelloa. Mä en tiedä, mitä, mitä se tarkoittaa. Mutta se olisi kyllä hauska, että niin kuin, mä meen keikalle jonnekin. Sä pääset seisomaan paikalle keikalle, mutta sun isän pitää tulla kellottamaan. se on se niin. Heikki, tuu pois ja sitten isän kautta palaut. Joo. Mutta se on, joo, toi onkin hyvä, että vanhemmat pannaan Mä uskon, että niinku lasten urheilussa, varsinkin joukkueurheilussa on tärkeintä niinku aikuisten hallinta. Et, koska niin niillähän niinku on ne hallitsemattomat lapsuuden tunteet, jotka mm -hmm. sitten ryöppyy pintaan. Että niin. ne rauhoittuu ja niiden semmoiset, tapa murhaa se sikapaska, huudot joo, vähenee, jo. jos niillä, ne joutuu keskittyä kellottamiseen, mikä on yllättävän vaikeaa näinä niin. päivinä, kun kuitenkin taskussa jo puhelinkin. Se on totta, kumpaan niin. <laughs> Oletko sä ottanut aikaa? En. Tämä pistää ylös ihan klipiiksi. Mm. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Se oli hauskaa. Anteeksi nyt, tota, onneksi ei osunut mikki. Se oli justin tuonne nivelistöön. Mä aina että miksi meillä on toi taustakanka. tavallaan. <coughs> <totta varten. tos> oi, oi. Tuo oli ihan aito. Se oli mikä oh. hätänä siellä? Ai niin se kuvaat se menee. No niin, mitä sä kysyit? Et varmaan Et mitään. En muista enää. Voisitko nyt niin kysellä jotain? Mm. Saamaan ne. Tota. <coughs> Mutta ketä, silloin, ketä teitä oli silloin? Ketä oli se Jyväskylän jengi? Niin kuin, kenen kanssa sä aloitat siellä tekemään stand koska ettei se nyt yksi varmaan no joo, ainoana esiintyjä en, en, en se, en mä edes keksin sitä nimeä itse, että se oli silloin niin kuin Janne Länsitie oli semmoinen, siinä on kaksi improvisaatioteatterin taustassa, Janne Länsitie ja Antti Jussi Alarmon oli tällaisia, Janne keksi sen nimeä ja sitten Marko Kämäräinen tuli hyvin pian joo. mukaan siihen ja, ja tota, sitten äh, Ketäs vielä sitten siihen Ismo tuli sitten Leikolaan joskus vuoden, joo. puolentoista päästä ja ja näin, ja sitten siihen tuli aina Teemu Kontonime ja tällaisia niinku tyyppejä, joita, ja Jouni Kallio, jotka joko ei tee enää tai jotka ja. tekee tosi vähän, mutta että kuitenkin niin se oli semmoinen porukka, että se kyllä tehtiin lailla porukalla ja jollakin ja. tavalla mä olin niinku ehkä sitten se, tai edelleenkin kannastaa semmoista niinku tavallaan oikeutta siihen nimeen ja, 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 ja näin, ja, mutta että kyllä sitä lailla porukasta tehtiin. Ja. Ja, No ol, oliko sitten, koska siis tottahan se on, että sitten te, kun se klubi pitää järketä tiettyä aikaa esiintyä jo vähän, niin tähän joudutte siis uutta <coughs> settiä joka kuukausi? Joo, kyllä se joka kerta niin varmaan 15-20 minuuttia eri tavaraa tunnettiin. Kuinka montako vuotta se tehtiin? No en mä osaa sanoa, ehkä pari vuotta, mutta kuitenkin Joo. sitten jos niin kuin yhdeksän kertaa vuodessa. Kyllä siinä nyt sitä tulee sitten niin kuin tavallaan, että mm. menee päin ja suun läpi aika paljon sitä tavaraa, missä sitten oppi kirjoittamaan ja missä sitten oppii tehdä paljon ja, ja näin. Ja, ja, sitten, joo, silleen siinä kävi. No. Ja sitten mä muistan itse, mä olin niin kuin, moni muista, mut vieläkin sieltä Jyväskylän ajoilta, koska ihmiset tulee ympäri Suomea ja sanoo, että silloin käytiin kattoja joo. ja näin. Ja sitten joillakin vieläkin semmoinen mielikuva, että mä oon tosi aggressiivinen semmoinen, koska Me. niin kuin, äh, ehkä niin kuin, tai siis epävarma, Sehän niin epävarmuus siis, kääntyy aggressiivisuudeksi. Jo. Ehkä silleen, että heti jos joku sanoo jotakin, niin mä vittu heti takaisin jo jo. ja naukkasin sinne, koska oli, niin kuin se oli se suojake. Ja näin. Ja se mua ärsyttää, mutta mä tavallaan ymmärrän. Ei se ehkä välttämättä aina ollut sitä, että siitä olisi ollut nihkeä fiilis. Mä ainakin mm. toivon. Tai että se olisi ollut semmoista, että toi on niin kuin, niin kuin liian vihainen, että se jo. näkyy läpi. Mutta semmoinen, niin kuin, <coughs> että joo, just niin kuin sanoin, epävarmuus, epävarmuusaggressio. Onhan se myös sitä alkua, mitä mä oon jutellut, niin te niin sanotusti te pioneerit, niin oli, että joudutte myös tuomaan kulttuuria Suomeen, jota ei ollut. Eli yleisökin piti tavallaan koulia. Miten stand-up-klubilla käyttäytyy Tiedätkö se just, että ei huudella esimerkiksi niin kännissä jotain. Ne, kyllähän ne pitää niin, kuin niin aika tai... näpsäkästi. Ja jonkunhan täytyy ottaa se vastuu, joka sen, en mä näe Marko Kämäräistä tai <coughs> Teemu Kontoniemen sille. Olkaa hiljaa. Joo, niin mä olin niin illan isäntänä usein. Joo. Mä olin aika hyväksi siinä. Ja mä tein ura alkuaikana paljon sitä MC-hommaa, mutta sitten mä tietoisesti halusin sitten pois, koska ja. mä ajattelin, että niinku Minkä takia sä olisit tietoisesti sitten sit No, että mä voin tehdä kokonaisia settiä ja, tota, ja <coughs> sitähän yleisö yleensä välttämättä tajua, että, että se on kaikista tärkein ja vaikein mm. homma siinä joo. illassa, mutta tata, se ei kuitenkaan koskaan se, joka jää välttämättä ei mieleen tii. tai että se on niin sitä ajatella, että se on semmoinen juontaja, jolle tullaan joskus sanomaan, että hei sunkin kannattaisi kokeilla mm. tätä tuota stand upia ja näin ja yleensä ei tarvitsekaan sitä tajuta, mutta myöhemmin se tajutaan, mm. mutta se oli se, että mä halusin vaan niin kuin ego-mielessä ego yleensä no silmissä niin kuin, että niin nousta tavallaan sinne jo, jo. kohti kokonaan kohti Ja sitten kun mä en, varsinkin nykyään, en niin mä halua sitä yleisön kanssa pelmaa mistä tehdä ollenkaan. Mä haluan pitää se mun oma Niinpä. jutun. Ja niin, kuin, niin, niin, niin se on tosi helppoa, kun joku huutaisi, jotain, huutasi jotain semmoista takaisin, mikä tietyllä tavalla häpäisee sen tyypin ja sitten sille se naurattaa. Mutta se on vaan niin piru helppoa. Mä enää Niinpä. jaksa sitä. Mä haluan tehdä sitä. Muut voi tehdä. Se on ihan ok mutta niin mä haluan keskittyä omaan juttuun. Joo. Ei, mutta on ihan totta, koska siis mä muistan aina, kun silloin kun mä aloitin, niin sitten hyvin nopeasti mä tajusin, että MCllä mä saan tosi paljon keikkoja myös. Siis että mä pääsen mm. niin kuin isojen poikien kanssa, koska ne tarttee sinne MCn ja sitten mun luontaisesti on semmoinen niin rytmi siihen jotenkin mutta sitten myös jossain vaiheessa mä huomasin, että mä, mä jämähdän tähän myös aina. se että se on sitten aina minä. Ja sitten tulee vähän silleen, että sen takia mä aina niin iloinen, kun tulee, että a, mä lainapisin Jussi Simolan kanssa. että Ehkä mä en ole MC tällä kertaa. Joo, ja niin sitten ja sit, ja mä luulen, että hän ajattelee ihan samalla lailla. Nein. Niin että jes, ei tarvitse olla. Mutta sitten siinä voi erikoistua myös. Niin kuin Jussi Simolahan mm. on todella taitava siinä. Ja siihen joo, joo. on hirveästi semmoisia jippoja ja muita joo. asennejuttuja, mitä pitää omaksua. Että siinä voi olla tosi mm. hyvä ja tota, Jussi on siinä tosi hyvä, ja se niin hyväksyy sen Joo. käsittääkseni aika pitkälle, että se on se, pääosin se juttu, niin. tai usein se juttu, ja, ja hyvää niin. Joo. Ja tota, itsekin välillä tykkään vaihtelun vuoksi tehdä sitä, koska se on ihan eri peli. Se on hauska, että mä tein keväällä pari keikkaa, niin Andre halusi vaihtaa, että se on MC, ja vaihdettiin niin. No silloin kun sä, säkin oot, mä oltiin Apollossa silloin, Mm, öö, joo. tammikuussa. Niin joo. se oli niin hauska, että sitten Andre oli MC. Ja oli niin hauska, että mun ensimmäinen mä että no mitähän siitä tulee. Ja sitten tajusin, miten tyhmää. <laughs> Tyhmä <laughs> niin kuin mitähän siitä tuli. Se no, on hyvinhän se menee. Niin, kuin, niin että kyllähän se on niitä tehnyt paljon ja, niin kuin, aikoinaan. Ja et eihän se sen kummosen ole. Niin että kerrot hauskoja juttuja, niin kyllä se toimii. <laughs> Andrehan on tosi hauska ja tosi taitava jätkä. niin kuin, Mä niin kuin oikein, siitä tulee aina mieleen ne muutamat legendaariset semmoiset ikään kuin ikään kuin näytelmät, mitä se tekee stand-upin sisällä. yksi on se tota, niin, tämmöinen humppa tai iskelmäbändi. Oletko nähnyt sitä, kun se imitoi varma, sitä, joo. niin kuin, miimisesti tekee niin kuin, niitä eri soittajien niin kuin, hahmot, ja sitten ne alkaa kommunikoimaan soittajat keskenään, kun joku, joku katsoo, niin kuin toinen iskee silmässä johonkin naisen, eturivissä, ja sitten toinen tulee siihen mukaan, ja toinen tulee mustasukkaiseksi siitä, ja ne niin, niin kuin, kommunikoi pelkällä mimikalla. Se on ihan uskomattoman hauska, ja se on tosi taitava. Niin ne. Ja sitten, sillä, sitten toinen on tämä, Hotel voi, kun se kysyy Tanskassa, että missä on voi, voi, kun se ei, ei ymmärrä Tanskaa. Ja, ja, sit ja sitten se tanskalaiset vastaukset lähtee lapasesti ja lopulta se on aina jossakin <laughs> ihme vettä <tullu>, <laughs> Mutta en mä muista se, se rönsyä joka, tavalla eri, joka kerta no. eri tavalla. Ja se on niin upea, siis pieni näytelmä. Ja siis kolmas on ehkä se, <coughs> se minkä moni muistaa, se Indiana Jones-tyyppisen homman, no. että missä se vertaa, että niin kuin, missä tulee aksentit ja kielet ja asenteet, niin kuin on saksalainen ja amerikkalainen ja ruo ruotsalainen ja suomalainen, niin kuin, niin kuin kuulostelevat sitä. Niin kuin, Show us where the treasure is. Says, I'm not going to tell you anything. Sitten ruotsalainen tulee pistää kypärän päähän. Why don't you just tell us where the treasure is? <laughs> niin kuin, ja sitten we can go hemma baka niin <coughs> Sitten suomalainen tulee. Treasure! <laughs> treasure! mikä, mit, mikä helvetti, en osaa enkä, mitä se on, Niinku sitten puhuu, oikein semmoinen kunnon juttu, niin missä se arre, treesö, <laughs> ei perikin, että mä ymmärrän. <coughs> joo, se. Ja natsisaksa, se tulee se, miten se natsi polttaa tupakkaa suorilla sormilla tälleen näistä. <coughs> so, Dr. Jones, why don't you just tell us where the treasure is? Ei, mä en osaa kunnollista aksenttia, mutta se osaa sen tosi hyvin. Joo. Mille? Se on, mun, mun pakko sanoa ihan lyhyt. Mä katsoin joskus joku telkkari. Se oli oli jotenkin kuvattiin, että kun Andre oli Euroopassa, tai siis keikalla. Niin joku tämmöinen, en mä tiedä, miksi semmoinen ohjelma oli, mutta mä muistan vaan, että sitten oli juttu, että se oli norjala, norjalaisella klubilla Oslossa. Ja sitten se, oli sit meni lavalle ja sit, että hän sai drinkkilipun. Että ihan mahtavaa. Että mä en käytä tätä, mä voin ostaa täällä Suomessa pollukupyä. Norjassa on niin kallista. Muistan, että aha, hän sen keksi tossa. No. Ehkä. Oli varmaan miettinyt. Mutta Mut ei puhuta Andreesta sen enempää, koska sä oot minun vieras, eikä Andre. Joo. Vitsi kun saataisiin Andreen vielä. Oh. no, Ma mutta, me... no, mutta olen se sijasta mä äsken. No, mä aina, mä, mä, se on hyvä, mä aina kysyn, Andre, niin se laittaa mulle aina vaan jotain mm. hyvin outoja meemejä takaisin mm. vastaukseksi. se on hauska, että mikä tämä juttu, niin mä sanoin, että reille, että laitapa sille, niin se teki saman sille. Et sillä on nyt tämmöinen hauska vitsi. Mitä se tekee, aina kun mä pyydän, niin se vastaa jotain ihan järjetöntä. oh. Mutta mitä mit, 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 se muuten nyt tuntuu, tuli mieleen tästä näin niin Jyväskylässä, kun te perustitte sinne seisomapaikan. Ja niin kun nythän siellä ei oikeastaan ole no Ilokivessä on niin kuin semmoinen satunnainen klubi, no joka pyörii. ei, sitä voi ei, Vaan ei, ei mun niin. areena, mihin eri, lähinnä yksi toimi, toimija tekee keikkoja. Joo. Mutta onpa tänä keväänä annettu <köhön> kuopiolaiselle <köhön> nuorehkolle tuottajalle niin Joo. mandaatti, että nyt sä saat nimen okay. ja meidän some-infran, jos näin ihan käyttöön. Ja tuota, haluatko tuottaa paikka? Eli se olisi niin kuin tulossa uudestaan. Joo. En tiedä mitä sille tällä hetkellä kuuluu, mutta mahdollisesti syksyllä 2023 tai keväällä 2024 Joo. se alkaisi ja että se menisi takaisin siihen suuntaan, missä se alkoi, että että ei ole semmoinen niin kuin, tota keskiluokkainen jo. 27 euroa, Joo. vaan että milloinkin 7 tai 12 euroa että saataisiin sitä opiskelijaporukkaa, missä Joo, se jo. on alkanut. Tosi en mä tiedä, pystyykö ne edes liikkumaan sieltä masentuneesta yksiöstä ja mihinkään kiinnostaako niitä stand-up yhtään ja onko se, se niinku, niitä juttu, uskaltaisiko ne tehdä sitä, niin. koska niinku avaamalla joku, joku kaivinkone pahvilaatikosta YouTubessa niin saa niin. enemmän rahaa ja huomiota, mutta, mutta toivottavasti ja pyritään siihen suuntaan menemään, että se olisi semmoinen vähän juurevampi stand-up-kulttuuri alkaa sieltä. On ja sitten se pyörii siihen popparissa, nyt on niinku open mic-klubi. Joo, samaa tuottaja pyörittää siellä, eli se miettii, että se voisi rytmittää näitä silleen, toinen on tämä farmijoukko ja toinen tämä. Joo, joo, eli just se alkuperäinen idea. Joo, ja Markus Luostarinen on siis tässä nyt on se tyyppi, joka on Itä-Suomessa paljon järjestänyt juttuja ja – Joo, ja hoitaa hommat siis mun mielestä hyvin. – Niin, hoitaa sinne omaan sanakiiriin, niin, niin toivotaan, että se sieltä tulee ja tekee uuden tulemisen, että – on se kyllä, koska siis kun sehän oli ennen, just tuntuu, että, että onhan se Suomen Ateena muutenkin, mutta se tuntuu myös stand-upin suhteen niin kuin äärimmäisen tärkeältä kaupungilta. Just nimenomaan, että siellä on yksi parhaista klubia, niin jo taas, paras klubi no, aivan, ja, tuota, aivan. Ja, <laughs> ja sieltä sitten on tullut niin kuin näitä kuitenkin. Että okei, Kämäräinenkin on nyt jäänyt pois ja muuta, mutta et, et sinä ja Ismo olette kuitenkin sieltä vielä niin kuin aktiivisina toimijoina. Vaismaan Mikko. Vaismaan Mikko. Niin, mutta ollut, on, mutta se ei ollut... Ja se ei ollut ihan siinä alku. Ei ollut, mutta että siellä se on joo. lähtö kanssa. Vais mä, vais <köh> mä, oon, mä oon juteltu tästä ennenkin, niin se on, niinku, Jyväskylähän on täydellinen sijainti. Sehän on niinku iskelmälaulajienkin sijainti. Joo, se on. Sehän on niinku se paikka, tota, mistä on lyhyt matka kaikkialle. Tavallaan, että jotkut niin kuin iskelmälaulajat asuu Keski-Suomessa sen takia, että ne voi ajaa keikalle koska tahansa. Jyväskylähän on siinä mielessä niin kuin loistava sijainti. Se on tosi päästä. hyvä, että niin se pari tuntia isoin kaupunkien, niin. paitsi Oulu. No Köh Joo, mutta on sieltä aika paljon lyhyempi kuin täältä. Joo, joo. Niin Eihän niin. ole mitään järkeä, koska nythän on hauska. Mä toivon, että Helsinkiin tulisi enemmän, mutta mehän on oltu tässä nyt tavallaan koronasta lähtien vähän semmoisessa välitilassa, että tuntuu, että kaikki kiinnostava stand-upin suhteen tapahtuu vaikka Tampereella. Ei, no, no, niin. niin. eikä niin. vaikka Tampereella vaan tapahtuu. Niin, nimenomaan. <laughs> mutta et, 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 jotenkin silleen, että täytyy <laughs> sanoa muistaa, että me ollaan kuitenkin, niin kuin, täällä pitäisi olla kyllä enemmän mm. niinku asioita. Mutta. No mutta kyllähän täällä onkin, mutta se vaan Mm. Meillä tuntuu siltä ja välillä sitten, kun hoitaa että nyt Tampereessa se ykköri, niin sitten ruvetaan katsoa Helsinkiä, mm. että nähdään huonot puolet tai puuttuvat puolet. Niinpä. Mutta jos me ruvetaan nyt hakemaan, että Helsinki on palannut ykköseksi, niin me nähtäisiin kaikki ne hyvät puolet. Et se on paljon sitä, että no, ennen niin sanotaan, että ykköseksi. turkulaiset naiset on hyvännäköisiä, niin sä meet sinne, niin sä näet vaan ne hyvännäköiset. Mm. Mutta sitten jos sanotaan, että, se, että turkulaiset naiset on hirveitä, niin sä niin näet ne tuota, mukavat niin. <coughs> <coughs> Hyvin sanottu. Mä muistan, mun ensimmäinen, niin kuin, mihin mä suhun törmäsin, että niin, kuin en, en, et niin kuin, kyllä mä seurasin jo noihin aikoihin stand upi jollain lailla mun tyyliin on The Rocksista jossain. Mutta sitten mä muistan, kun tuli Suomen tyypit telkkarista. Mm. Muistatko sinä ja Chani olitte siinä? Todellakin. Joo. Ja mä muistan aina sen, että vitsi toi Teemu on pitkä. Mä oon tässä <coughs> kertonut, että hän on niinku, se on varmaan tiedätkö, tosi pitkä. Mä olin siinä Joo, joo, joo. Sitten se on hauska, kun mä törmäsin sun livenä, mä että hetkinen, ei kun Chani on vaan niin lyhyt. <laughs> niin, <laughs> niin se näytti niin <coughs> Mut mikä se oli silloin aikaa, teitä käytettiin mun mielestä silloin 2000-luvun alkupuolesta. Kun oli paljon, mun mielestä stand-up-koomikoita nostettiin tavallaan telkkariin kokeilemaan kaikenlaista. Joo. Niin kuin paljon, kun oli nämä Ismon ja Krissen nämä ohjelmat ja Andreen. ja Joo, sitten... ja sitten se oli niin kuin, mäkin ajattelin, silloin TV oli vielä niin kuin tavallaan se ainoa 2000-luvun alussa, että, ja mä niin kuin toivoin kanssa, että vitsi kun saisi jonkun semmoisen, missä pääsisi sitten nimeksi sillä tavalla, että se <coughs> saisi niin kuin, no TV on taikalaatikko Joo. ja näin. Ja sitten me oltiin varmaan siinä viimeisessä kohdassa, missä tota, siitä olisi vielä ollut merkittävästi apua. Joo. Ja sitten saatiin se ohjelma, se oli tosi hyvä ohjelma, <coughs> ja sopii kyllä meille hyvin ja näin. Mutta ei sillä ollut sit sitä vaikutusta, koska Joo. siinä kävi kanavan ja ohjelmapolitiikan niin muun takia semmoisia juttuja, että joo, se niin kuin leikattiin puoleen se ohjelma ja tiivistettiin ja, ja niin, piilotettiin niin. jonnekin niin kuin aamun neljään. Ja sitä hävettiin, koska siinä ei ollut kauniita ihmisiä, että olisi ollut kauniita ihmisiä ja sisutusvärejä hampaissa ja kaikkea muuta mm. paskaa, niin, niin tuota, on katkana ja myönnän sen ja tuota syystä. Ja tuota, niin, niin, siitä ei tullut semmoista joo. sitten, mutta hyvä ohjelma se oli. Joo, joo, joo. Mä ammattin, ja olin mä, pitkä siellä, mä, se, mä olin 189. Ei ollut kauniita ihmisiä, oli pitkä mm. ihminen. Joo. <tuh> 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 joo, mä olin 189, 172. Joo, joo. kyllä siinä pituus On sen jälkeen painovoima rupesi vaikuttaa eri lailla. <laughs> joo, joo. <laughs> Meni kasaan. Totta, e, mut, joo, mä muistan sen, kun se on niinku aidosti ollut sellainen ohjelma, missä mä en ruvennut katsomaan, kun stand up kiinnosti, mutta et en ruvennut katsomaan sen takia, että siinä on niinku kaksi stand-up-koomikkoa, vaan rupesin katsomaan jostain syystä, koska se oli niinku, mun mielestä niinku, siinä oli niin hämmentäviä tyyppejä jotenkin se. Siinä oli joo, joo. Ja mielenkiintoisia. Ja sitten jossakin Ruotsissa se oli myös iso ohjelma, että siellä tehtiin tai viisi vai kuusi kautta joo. sitä ja Norjassakin muistaakseni tehtiin sitä ja mä toivon, että meillä ois, ja uskon, että meillä olisi mahekset, koska kyllähän Suomessa löytyy niin kuin niinku, todella hahmoja. Oh, Mutta kun siinä oli se, että jotenkin sitten niitä kohdeltiin <coughs> niin kuin hyvin, se ei ollut semmoista, että kattokaa mitä idiotteja täällä on, vaan että se oli niin tavallaan kunnioittavasti kohdeltu. Se ei ollut aidosti nöyryytystä eikä semmoista, ei. vaan siinä mentiin katsomaan ja me ollaan niin kuin Thani varsinkin, niin Thani on niin loistava ihmisten niin. kanssa Joo. ja että se osasi ottaa sen ja mä tulin vähän sinne kylkiäisenä Joo. ja näin, mutta että kyllä mäkin olen aika hyvä ottamaan sille, että ihmiset Joo. ihmisenä ja halutessani ainakin, että, että ei niin lähde ylhäältä päin kahtumaan Joo. niitä vaikka olisi mikään Joo, ja joo. kyllä ne aisti sen sitten. Ja, mutta varsinkin Tsaani oli silloin hyvä. Joo. Ja mä itsekin paremmin. Nyt mä olisin vielä parempi. Tsaani on helpompi, kun se on niiden tasolla, kun se on niin matala. Niin juttelevan navalle. Joo, joo, joo. Niin ja ne, et he... et Sitten uhkavaa. kun ne sulle puhun Niin, se... niin, niin. Tuo voitko tulla tänne meidän? Niin. Sitten sä tajusit, että no ehkä mun pitää tulla. Kansanpariin. kansan pariin. Konttaili. Lyhentyy. Mutta tota, mun nykyäänhän se varmaan tulisi, siis eihän tuommoista mä voisi tehdä tavallaan enää, koska nykyään ne kaikki oudommat tyypit, niin nehän on jossain somessa itse. Tiedätkö sä, tavallaan, että ne on tehnyt jo itse sen, <coughs> sen, että tulkaa katsoa mun tube-videoita. Niin kuin tavallaan niistä tulee hitti, omalla toiminnallaan. Joo, ja silloin joo. Kyllä me käytiin Pasi Viherahau kuvaamassa. Joo. Ei se, se ei päätynyt ohjelmaan, mutta se oli jo silloin YouTube-tähti. En tiedä, onko se nyt, mutta voisin kuvitella, Mut, että mun, vieläkin niin. se siellä rullailee. Joo, ja sama joku Romu Markus, vai mikä se on sieltä Raahesta se? Ootko sä nähnyt niitä? Ylehän teki siitä. Se oli Ni kans joku... Niin se... Se... Joo, joo, olenkein. joo. Siellä se tuota, niin, niin... Se on... Öö, Miten se sanotaan? Transvestiitti. Niin, transvesti. Transvesti. niin, niin nyt, koko mulla miettii, että... nyt, niin, että mikä on se nyt, sana. Käännä näette. siellä puukko roikkuu no, tuossa päällä. Jos niin, sä sanoit, että ikinä leikkaamaan niin. tätä hirveästi, niin nyt yhtäkkiä <coughs> tämä otetaan pois. <coughs> niin, mutta eikö transvestiitti ole siis minkä ihminen, se on. joka on niin vaikka, vaikka minä, jos minä, jos minä haluaisin pukeutua naiseksi niin, välillä. Niin, niin välillä. nimenomaan. Niin, Mun mielestä se on oikein termi. Ennen oli ongelma se, kun me sanottiin kaikkia samalla. Niin, ja sitten transseksuaali on eri, ja sitten pannaanko nämä sitten transihmisen yläkategoria alle entiin, mutta Tota, niin, nimenomaan. Se löytyy netistä. Tosi älkää googlakaa varovasti, se löytyy hyvin paljon muutakin. <laughs> se on hankalaa. Oh. Tota, suomen mutta sit sä oot koko ajan, kun sä oot tehnyt stand tavallaan, mutta siitä lähtien kun mä oon tuntenut, niin sä aina välillä oot pitänyt, esimerkiksi silloinhan sä pidit sen 2012 jotain silloin, niin sit sä pidit ihan selkeän tauon. Niistä. 2011 lopettiin ja vuoden tauon pinta. Niin se oli vain vuoden taiva, se tuntui vaan niin pitkälti. Joo ja, pitkältä. ja siis oli ihan selkeä lopetus, että mä olin kuin niin, mä olin tehnyt liikaa liian pitkään ja mä en keksinyt, että mä en osannut, elämänhallinto oli ihan apukorvallisen luokkaa ja nyt se on semmoista niin kuin seiskaluokkalaisen tasolla, joo. mutta <hätä> että joo en mä keksinyt muuta, että piti vaan <coughs>, saada jotenkin se poikki. Ja sitten mä en keksin muuta kuin, että lopetan, että nyt tämä stressi... Niin, se oli äärysti niin kuin lopetan, en pidä taukoa, vaan Joo, nyt mä lopetan. ja Joo, ja tota, yksin teen päätöksen, enkä puhunut sitä kenenkään kanssa, Joo, mä oon aina vaan pitänyt pärjätä yksin. Niin, niin en tajunnut, että siinä olisi voinut olla semmoinen vaikka. Mutta se helpotti perusti. Joo. Ja sitten mä aloin pitämään itsestäni tosi paljon huolta, Joo. hyvää huolta ja sitten aika pian voimat palaa Ja sitten mä tajusin, että kyllä sieltä se hörrä pyörii ja tota, niin, pulputus käy, että niinku sisällä ja mielessä ja kehossa. Ja se on, että en mä niin sitä runoihin voi laittaa, kun en mä runoilija, niin, niin, enkä tota romaanikirjailija, vaikka haluaisinkin olla niin. Että kyllä se sen lavaalle se työntö ompi tuota, väkevä ja sitten, sitten tuota, meni, aloin taas tekemään. Ja, joo. ja. Jo. Joo, joo, joo. mut se on jotenkin... Öö, toi ta, kun, se oli joku semmoinen, buu, ei buumi, mutta mun mielestä sä aloitit joku semmoisen, että moni sit oli se, että mä lopetan jotenkin. Ja totta kai ne oli eri syitä, mutta sitten se tuntui, että ai, kaikki nyt lopettaa hetkeksi ja ne kaikki palaa takaisin. niin kuin, tavallaan melkein kaikki niin kuin Pekkaa lukuun on palannut takaisin. Niin. se niin. on jotenkin, tiedätkö... Joo, mutta se, se varmaan, kun kymmenen vuotta on tehnyt, niin siinä tota, tajuaa, että... Ai niin jo. Kun mä ajattelen, että elämät ja moni muut asia, menee niin kuin seitsemän vuoden jaksossa, että eka seitsemän pusketaan ja sitten se, se, se kaari niin vähän taittuu alaspäin. Seitsemän vuoden kohdalla ollaan sitten ehkä jo alaspäin sitten viimeiset kolme vuotta, ennen kuin mm. kymppi tulee täyteen, niin mietitään, että mennään niin kuin jollakin niin kuin höyryillä Joo. ja sitten tulee mietinnän paikka, että haetaanko erään apaskouluun vai lopetetaanko <coughs> niin. vai perustetaanko perhe vai, <coughs> niin, niin. vai pannaanko vielä isompi vaihe silmään ja mitkä päihteet ja näin. Oh. <tos> niin, niin, <tos> tuota, siinä on ehkä semmoinen sitten. Oh, eli ja sitten täytyy muistaa, että mä aina unohdan vähän sen, kun mä itse aloitin kolmekymppisen stand-upin, niin te aloititte niin nuori, että myös niin kuin niin. me ollaan suurin piirtein sama ikäisiä, niin, niin, että sä olit jo niin se on kuitenkin, vaikka ajattelet, että ei parikymppisen, mitä sä olit, 20 jotain, kuin Niin, niin sehän tuntuu se, että no aikuinenhan se on, mutta onhan se ihan helvetin nuori. Niin, kuin niin, tehdä tommoset, ja elää sitä elämää, joka on <coughs> niin kuin hankalaa hallita nelikymppisenäkin, niin puhumattakaan nuorena. Että okei, jaksaa paremmin, kuin nuori, mutta sitten toisaalta Ei tekee, paljon, niin, tekee huonompia valintoja Joo. varmasti. Ja tein ihan hirveästi. 2000, mä aloitin siis 2001 ja 2005 oli semmoinen vuosi, että mä tein ihan hirveästi töitä. Mä en koskaan tiennyt niin paljon rahaa Joo. ikinä sen jälkeen. Ja sitten mä tein 150 keikkaa, mikä on mun se ennätys. Joo. Ja se mun hermostolla noin 100 keikkaa liikaa. <laughs> ja sitten tein vielä Mä yhtenä yönä heräsin siihen, tai siis en herännyt vaan, en todellakaan nukkunut, mutta niin kuin annoin periksi, että hetkinen, että nyt on liikaa, että eihän tässä tule mitään. Menin keittiön lattialle kontille, otin paperia kynää ja listasin, mulla oli kymmenen työtehtävää. Ja. Kolumnistia, erilaisia tuotteja eri organisaatiossa ja, ja, klubin tuottamista ja tota, kaikkea muuta. Mä tajusin, että näistä kun karsitaan, seitsemän karsin pois, että ja. heti kun pystyni niin päästä nuo... Noista irti, kolme jää jäljelle. Ne oli niin oli stand-up ja kahta en muista. Ja. Mutta että elämänlaatu parani heti sen yön jälkeen niin ja. useita varmaan 10 prosenttia ja sitten niin, niin tulot tippui ihan vaan vähän. Niin, mutta niin. Että silti pärjäsin seuraavat vuodet eli niin just topivasti, mitä nyt yksi elävä ihminen niin, niin. tarvii, niin, niin, tosi hyvin ja ei ollut mitään ongelmaa, mutta että silloin laske irti niistä. Joo. Mutta onko se sitten, joskus juteltiin sun kanssa siitä, kun se on <coughs> nyt, nytkin, kun sä asut Kuopiossa, mm. ja, ja sitten tietysti toi alkuvaihe, kun Jyväskyä, kun ei ollut keikkoja niin paljon, ja sä sanoit, että 150 oli se sun huippu, minkä sä teit, ja se on liikaa. Niin sehän sunhan keikkamäärä tietysti osittain myös johtuu, että sä asut Kuopiossa, että siellä ei nyt, jos et sä halua hirveästi matkustella, mm. niin eihän siellä, on niinku, eihän, siellä nyt ole semmoista, että sä voi niinku joka ilta mennä lavalle. Mutta sä oot myös ollut sellainen, että sä teet niinku vähemmän keikkoja, mutta sitten tavallaan niinku merkityksellisemmin. Oletko huomannut sellaista? Että no joo, kyllä se, kyllä nytkin niin, jos asuisin Helsingissä, niin varmaan tekisin vähän enemmän, joo. koska täällä, tai Tampereella, koska pystyy pääsemään semmoisiin extempore tekemään seitsemän minuuttia jotain joo, uutta joo. ideaa kokeilemaan lavalla, mutta tuota, en mä silti tekisi enää niin kuin läheskään niin paljon, että joo. mä tein vuosia sen 120-130 keikkaa joo. kuitenkin, varmaan kymmenen vuoden ajan keskimäärin, mutta sitten se nykyään niin, mulla on ollut niin paljon terveysongelmia ja muuta, että mä, ja mä oon niin oppinut, hyväksynyt sen, että mikä mä oon ja niin mikä, mitä mun hermosto ja pää kestää, niin se on joo. yllättävän pieni määrä. Niin, niin, Ja tota, niin, niin sit se on, sä oot ihan oikeassa tuossa sun <laughs> analyysissä. Heikki näkee, Heikki, Heikki kuulee, dingdingdong.com. ding, on. ding, ding dong, on kato, pedagogi. Niin. Sitä ei tiedä. Tota, mutta kun se on jännä, joo, mä juttelin jonkun kanssa, joka asuu, en muista kuka hän nyt on, Tämmöinen open mic kuitenkin, mutta sä sanoit häntä välillä, että sä jossain ihan jossain joensuun takana, tiedätkö. Ja sanoit, että on pitänyt vaan opettaa että jokainen keikka on niin paljon merkityksellisempi se, kun se, että sä meet joka viikko janoon esiin. Tiedätkö se tavallaan, että sä tuhlaat sitä. Että keikka, et ymmärtää, että lavalla pitää olla ja, teet, ja se on niin kuin tapa oppia olla lavalla, mutta sitten kun sä tajuut sen, että en mä voi korkeintaan tehdä kuin keikan kuussa, niin silloin sen pitää olla tosissaan niin kuin mietittyä ja sen pitää ottaa niin kuin sit pitää ottaa se kaikki irti, mitä on ja sen Joo. jälkeen myös niin kuin Tiedätkö miettiä ne asiat, mikä meni niin kuin näin? Koska sitten taas mä huomaan, no itsekin kun tekee paljon jossain pääkaupassa, niin sillä välillä, että ei edes pysähdy miettimään sitä edellistä keikkaa, miten se meni, kun Joo. on seuraavalla, ja tekee samat virheet heti. Joo, mm -hmm. mutta on sekin mukava että siinä tulee sitä rutiinia, no, tekee no, paljon, on. ja sitten ei jämähdä yhteen keikkaan murehtimaan. Niin. Mä muistan sen, että sitä tuli itsekin täällä tehtyä, mutta tuo on totta, että kun tulee tuolta korvesta, niin sitten teet harvemmin, sulla on myös enemmän aikaa ja energiaa sitten panostaa siihen. Niin, se, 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 uh, mutta mulla se on lähinnä. Joo, äh, ja nytkin kun mä oon tätä trauma-sooloa, mikä tulee nyt 2003 syksyllä alkaa, niin tehnyt, niin se on ihan uusi tapa tehdä. Se on, on joutunut kirjoittaa vähän niin kuin että kun ja. kuitenkin mun stand-up-jutut ja moni muutenkin, niin tulee silleen, että ne voidaan se panna ylös ja koneelle tai puhelimeen pääpiirteittäin. Ja, ja sitten se mennään testaamaan lavaalle ja se siellä tulee kirjoitetuksi sitten niin kuin se siihen muotoon, kun tulee. Ja. Mutta tuolla kun ei ole sitä lavalla treenaamisen mahdollisuuksiin, mahdollisuuksia, enkä mä ole sit päässyt tarpeeksi muu, muihin kaupunkeihin treenaamaan. Niin kuin, ei sillä, että jos otettu, vaan ei ole terveys nyt tai muuta. <coughs> niin, niin sitten mä oon vähän ihmeessä, niin, niin että miten se menee. Niin, tosi paljon mitä itse himas kirjoittaa sitten niin valmiimmaksi sitä. sitten se menee semmoiseksi ulkoopetteluksi. Eikö se, se... on yksi tapa tehdä ja kyllä mä silloin alkuaikoina tein silleen, mutta mieluummin mä, mä jumppaisin sillä enemmän. Ja, ja se on vähän sama kuin mä muistan sen naurun tasapaino meiningissä, kun <coughs> kiireellä kirjoittaa se tietty aika, niin sitä hän kirjoitti niin kuin hirveän valmista ja kirjoitti niin kuin nimenomaan ihan tar tosi tarkkaa. Koska ei ole aikaa yhtään hukattavaksi, niin siellä on jokainen ja-sana ja kaikki niin mm. mietitty juttu yhdeksi. Ja sitten mä ajattelin, että tämä on niin tehokas, että tälleen mä teen jatkossakin. Ja varmaan varmaan teetkö kaksi viikkoa jaksoa, ja sitten mä sanoin, eh! Ja sitten siellä lavalla vaan hölisemään. <laughs> tämä on se mun tapa, että ei sille maha mitään. Joo, <coughs> joo. Mutta on se, onko sulla sitten, tuli mieleen, tämä oli hyvä, tota, että hyvän kysymyksen keksin, siis rei keksitä. Mutta tota, se sanoi, että häntä kiinnosti se kovasti, niin, ja mä oon samaa mieltä, niin kun sulla on vähän tämmöinen maine, että sä teet älykäs komiikka, ehkä väärä sana, ei, e niin älykäs, mutta sä oot hyvin tämmöinen, tiedätkö mitä sen sanoisi, niin kuin arvostettu kaikkien perheessä siitä sun omasta tyylistäsi siis ja sellaisesta Me. niin kuin, jotenkin rehellisestä itsen tämmöisestä tutkiskelusta ja myös, niin kuin, no ehkä sitä voi sanoa, niin kuin, että se on niinku fiksua komiikkaa jollain lailla. Niin mietitkö sä sitä, kun sä kirjoitat, että et, et sulla on tällaisia niinku odotuksia yleisöllä, että tulee teemumaista materiaalia? Ehkä joskus, mutta pääosin se on, se on vaan se, kun niitä itse niin. niin. tekee siitä, mikä omassa päässä pyörii ja, ja mikä vastaa omaa fiilistä. Ja sitten niin. On välillä semmoista <coughs> kevyempää ja leikittelevämpääkin ja, ja sekin on kiva Ja sehän toimii niinku suurempaan yleisöön mm. helpommin, mutta sitten aina sen jälkeen tulee sitten tarve tuota, jotakin syvempää. Semmoinen mä vaan oon. Ja, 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 mietinkö mä sitä sitten, en mä ainakaan kovin paljon, Et kyllä sitten ehkä se ratkaisee silleen, että jos mä tiedän, että mä menen vaikka Tampereelle, että mä tiedät että se yksi fani, joka on niin lähettänyt sähköpostia ja näin, ja mä oon käyty jonkun verran keskustelua, että se tulee kattoon, niin sitten mä mietin, no ehkä mä mä sit kuitenkin ton, mm. ton, ton tota, niin, niin, pippilikkinahtelukikkailujutun sijaan, joo. niin valitsen ton psykologisen joo, tota, niin, niin, muljutuksen siksi, että mä tiedän, että se, se tyyppi joo. saa siitä, mutta en mä silleen niin kuin. Joo mutta ei tule sellaista, niin kun, että keksit asiaa, joka naurattaa sua kauheasti, ja sitten sä sille, oi, tämä on tosi hauska, mutta eihän mä nyt voi puhua, kun tämä on tosiaan, että kaksi kikkeliä menee puistoon, ja <laughs> niin kun, et, et, et sit sit sä hylkäät sen, tuleeko sun sellaista? Niin kun, että ei, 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 se on vaan, niin kun, että se, en mä, en mä ainakaan, mutta no, <laughs> Se on jännä, koska sehän on aina se, mä tunnistan tämän itse koomikkona, niin kun on niin kuin tiettyjä koomikoita, joita arvostan, tai arvostan tosi monia koomikoita, mutta sitten jotain tiettyjä tyylejä, vaikka sun, joka tuntuu silleen, niin kuin, että kun se on niin kuin ihan eri laji, niin kuin mä sanoin, että se on niin hauskaa, että katsoo vaikka, kun oli se meidän ilta, missä me nyt yössä, ja sitten oli niin kuin kolmas tai kolmas, toinen puolisko että minä MC, sitten sinä ja sitten Ilari Johansson. Ja kaikki tekee niinku ihan eri. Joo. Ja mun mielestä kaikki tekee sen tosi hyvin, sen Joo. oman, oman juttunsa. Mutta se on niinku katsojalle niinku ihan silleen, että sillä on niinku, tämä mahtavaa, niinku, että kaikille tulee hyvin erilaista. Ja tietysti ne tykkää eri asioista. Jotkut tykkää tästä, jotkut tykkää tosta. Mutta mun tulee aina jossain vaiheessa, muistamaan, muistan, että mä teen niinku, tämä ei ole nyt niin hyvä. Tämä ei ole niin tärkeää. Tiedätkö, kun jotkut jotka kun katselet jotain, kun on lukenut jotain Bill Hicksista kertovia asioita, jos joo. Jo, hän teki niin merkityksiä. Tuommoista alemuskompleksia joo. ottuu tuossa mielessä, niin kuin, se, on, se joidenkin niin ruutu, ja minullakin, mullakin mä kohtaan sitä, niin kuin, että mulle tullaan selittää, että no, mulla nyt on vaan tämmöistä, joo. mutta että Mä aina toivon, että se ei niin johdu minusta, että mä olisin joo. joskus katsonut jotakin että, tai sanonut, että ei, hei, ei, sullahan nyt on vaan tämmöistä tuommoista, vaan se on, niin kuin, se on sitä, että ihmiset vaan peilaa. Joo. Että mullehan tietyt niin kuin ihmiset tulee aina, kun mä tapaan, niin ne alkaa selittämään, kuinka väsyneitä ne on tai kuinka lihavia ne joo. on ja en, ensi viikolla alkaa kuuntaa homma. <laughs> sitten mä oon miettinyt, että johtuuko se siitä, että mä oon katsonut niitä jotenkin silleen, että niinku vitun niin, läski, vaikka en oo, vaan se on se oma ihminen itse miettii. Se on se, mikä niin. on pinnalla, että kun se näkee vaikka minut, joka on tuota, niin, niin, sympaattinen jätkä ja sitten mä oon hyvässä kunnossa, niin, niin. se al alkaa selittää. Jotain tommosia juttuja se siis, kaikki on tärkeää. Siis kun mä oikeasti, ihan oikeasti mm. ajattelen, että kaikki komiikka, mikä on niin kuin vaan, kun on niin moneksi, niin mm. kuin musiikistakin ne ihan laidasta laitaan ja kaikki käy, kaikki mikä antaa jollekin jotain, niin, niin ei niissä ole mitään vikaa. Mm. Ja sitten, että, niin, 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 niin ei ole mitään vikaa ja sitten mun juttu on tämmöinen ja, ja tota... Ja jos joku oikeasti haluaa tehdä samantyyppistä, niin sitten vaan tekee, mm. mutta te todennäköisesti ei halua. Niin, mutta se on hauska, koska mulle suuri helpotus oli jotenkin se kanssa sitten monien niin kuin kanssa, kun sitten mä katsoin, mille ne nauraa. mäkin olisin joskus katsonut, mille, jutulle, mikä, mikä sun mielestä on hauskaa, ne. kun sä oot katsomossa. Ja sitten että Aa, se tykkää ihan tämmöisestä samanlaisesta kuin me muut. Tiedätkö tavallaan, että ei, se, sillä ei ole väliä sillä, että nimenomaan, että te ette arvota sitä samalla lailla. Että se on nimenomaan sitä peilausta. Teemu hyväksyy minut. Niin, niin. <laughs> <laughs> niin sitten se on itselläkin, kun katsoo joitakin, niin, niin mua on vaan niin hankala yllättää. Joo. Että kun mä Tätä arvaan ottakai. ne punchlineit niin kuin joo, melkein joo. kaikilla aina, ja ahaa, se menee tälleen ja nyt kohta tulee se, joo, <sniffs> joo no niin, niin kuin siihen kyllästyy. Sitten sen takia mä tykkään tosi oudoista ja hmm eriskummallisista ja näin. Mä, se onkin tähän liittyen hyvä, kun sä sanoit että Kuopiossa nyt ja. viime viikonloppuna, että Teemu sä semmoinen sellainen niin erikoismiesten erikoismies. Ja, ja. Ja, tota, mä jään sitä sitten vähän miettimään ja niin lää mä en loukkaantunut eikä ja, se tuntunut pahalta. Mä mietin, että niin, että mä muistan, että jossakin vaiheessa mun käsitys siitä, että mikä on niin tavallaan jotenkin ei-outoa, ja. jotenkin normaalia, jotenkin semmoista suurin piirtein kaikkien käsitettävissä olevaa, niin multa on siitä kadonnut taju täysin. Ja. Et en mä tiedä, niin tai täysin, mutta mä oon niin ku, irtautunut siitä, että mä oon niin ku, jossakin ihan omassa maailmassa, ja sitten kun mä välillä mietin, että miksi mä oon koko kansan rakastamaan, niin, niin et, kun katsoo vähän ulkopuolelta, niin no ei, miksköhän, <laughs> ja näin, mutta se tajuu siitä, että, että miten pitäisi ihmisiä johdattaa mihinkin, niin et kyllä niinku, se oli aika hyvin sanottu, että mä olen erikoismies, erikoismies. Tai niin kuin mä ajattelin, että mä olen erikoismies, mutta se yllätti mut, että mä oon sun mielestä, erikoismies, niin erikoismies, se, se on jo aika paljon. Ja, ja siihen nähden mä niinku, pärjää hyvin. Kyllä, <laughs> eikä se, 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 kun mi, hän mä sanoin, niin se, eihän uh -huh. siis, sehän oli niinku, kuin, mm. se oli kuitenkin niin, se oli 300 ihmistä, jotka jokainen nauro, niin kuin ihan, niin että ei, ei se ollut silleen, että sä olit sieltä jonkun, niin että 15 prosenttia <coughs> oli sitä mieltä, että tämä on parasta ikinä ja 10 prosenttia, että tämä on tosi hauska ja loput oli se, että en tajua, niin jokainen siis... oli niin kuin messissä siinä. En mä ole semmoinen niin, niin kuin, joku Eero Korso, joka tekee niistä semmoista niin mustaa, e, semmoista niin. Niinkä, mikä on ihan siellä komikan Joo. hedelmällisimmässä, me mehukkaimmassa ytimessä, ja se niinku jotkut on että eihän tämmöistä voi Joo. olla, jotkut että nimenomaan tämmöistä niin. voi olla, ja mikä on niinku hienoa, mutta eihän mulla, en mä yhtään semmoinen, Joo. ja tota, enkä niinku, niin kuin, niin, Mm. Mutta, mutta, on se, mutta oma se on, tyyli on. Mutta se on kyllä hmm. totta, missä niin kuin mä huomannut, että kaikkea, kun on näitä koomikoiden komikoita, niin kyllähän me tykätään tosi oudoista. Siis niin, niin. nimenomaan ehkä se on just se, että kun on, tavallaan tietää jo kaiken, mihin mennään, niin mm. se on ihanaa, kun joku siellä yhtäkkiä vaan tekee jotain aivan päätöntä. Se, tätä en nähnyt tapahtumaan. <coughs> se on jotenkin hauskaa se meille se yllätys myös. Joo ja sitten no kaksi nimeä, mitä siis suomalaisille mä voisin nyt sanoa, mutta kun tämä on niin oma hankalampi niin mä ihmiset sitten miettii öisin ja krapulossa, että miksi se tykkää just minusta. Niin, niin. Mä mainitsin nyt suomalaisia, Joo. mutta että ulkomaalaisia, niin kuin Eddie Pepitone, eli Joo. Eddie Pepitone on niin semmoinen amerikkalainen äijä. Se on, niin kuin, se on mulle semmoinen, niin koska se on niin, ha, siinä jyllää niin eri, erilaiset Joo. jännät voimat ja se niin kuin välillä huutaa ja sit se, niin kuin heti perään ja se kuiskaa silleen jotakin. Ja siitä mä tykkään, niin sitten Rory Scoville, Yeah. Rory Scovelle, muistaakseni kirjoitetaan, niin molempia löytyy jostakin no, internetistä, niin ne, ne on semmoisia yeah. omalaisia. Rory Scovelle on vaan niin ihan loppumattoman lahjakas yeah. ja tota, tuntuu, että se on jotain stand upia tosissaan, kun se oli ihan helppoa sille tai jotakin. <laughs> Tykkää vain golfa tai olla perheen kanssa, mikä on hienoa. Mutta Eddie Pepito on kyllä aijai. Niin ai. Siinä on jotain, kun se on, se on vanha äijä vielä yeah. ja sillä on jotenkin tai en mä tiedä itse asiassa, kuinka vanha se on, vai näyttääkö se vaan niin vanhalta. Kyllä mm, se 60 aina Niin on, mun mielestä. Silloin podcasti oli jossain vaiheessa. Muistan, mä yritin joskus kuunnella ja mä muistin, että en mä pysy mukaan. Tinko se, jotenkin, se on tosissaan niin kuin hämmentävä tapaus. Joo, Mut mä, se on. mä, pysyn siinä, se jotenkin antaa jotakin lohtua. No, mun <laughs> mielestä se on sama, niin kuin, että mun mielestä se on nimenomaan noiden joidenkin tota, et tunnetumpien amerikkalaisten komikot, jotka on siitä puhunut nimenomaan, niillä on sama homma. Että en tikkaa jostain, niin kuin, mikä on tarpeeksi. Nimenomaan. Niin hän sanoo aina, toi, mikä se on se, oli tämä Curb, Curb Your Enthusiasm, mikä sitä on tämä, se seinfeld Keijo Korhonen. Keijo Korhonen nimenomaan. Mikä se nimi on? Varmaan siis... joku vaikka, en mä no, tiedä, se Larry David. On. Larry David, nimenomaan, kiitos. kiitos. Ja siellä oli kanssa kuulemma, niin siellä oli aina se, että koomikot meni innoissaan katsoa, kun se meni lavalle. Hmm. Kun se saattoi just kävellä lavalle komedistoriassa, katsoa yleensä se not gonna happen, ja lähti pois. <laughs> että se oli aina vaan niin hauskaa koomikoille. Ei kukaan muu siitä. <laughs> Tiedätkö, kun se teki ihan mitä sattuu. Ja. Joo, et sitä, en, en, ymmärrä, miten hänelle tuli sit niin menestyksellinen ura kuitenkin. Mutta tota, niin. Jotenkin musta tuntuu, että jos mä tekisin sitä sama. Ei kyllä, <laughs> nopeasti jos et, no ne. ei tarvitse tulla. Oh. No miten sitten, pakko... Käsitellä toimi. On paljon puhuttu siitä vieraiden kanssa, erityisesti Jukan kanssa, mutta sä olit noin viikon uutisissa. Sä olit siinä ensimmäisessä porukassa, jotka sitä Joo. tekemään. Joo. Niin tota, mi-, mi miten se prosessi, niin kuin, miten voisit kuvata sitä? <coughs> <coughs> Okei, okay, se oli niin, se niin työlästä. Hypätään sen yli. <coughs> Mutta kun se on aidosti, tota, musta oli vaan niin hyvä se, että jotenkin... <coughs> tämä yllättää oh, niin Joo, joo. Ei, ei, ei. En mä tajun, miten se tulee näin. No se oli rankka meininki. Sitä se oli. Joo, ja eikä, niin. se, eikä se ollut niinku se ohjelma ainoastaan, mulla oli elämässä paitsi Joo, just jo. sama aika toni juttu, mutta pff, se on ollut kyllä vedenjakaaja. Joo, jo. joo. Oh, joo. Oi, mun mielestä se on, äh, näin niin ei mitenkään suunnittu, mutta mun mielestä se on niinku kans, kun tietää myös muita siitä, niin sinä on kyllä nähnyt se, että kuinka tärkeää työ on, siis niinku että missä kohtaa pitää niin Tavallaan, että vaikka on kuinka mahdollisuus päästä tekemään jotain tollasta, niin jossain kohtaa pitää olla silleen, että nyt, mä en, nyt pitää, pitää pitää taukoa tästä. Mm. Niin kuin miettii, että se, mm. että se työ, työn ja stressin määrä lisää sitä niin paljon. Mutta me ei tarvitse siitä puhua. Joo, ei. jotenkin. Nyt, <coughs> mä oon siitä puhunut, jo. Mä en tiedä onko se julkisesti, mutta moni muiden joo, kanssa jo, kyllä ei käynyt sen läpi, mutta jotenkin tuo iski yhtäkkiä. Joo, joo ei saa, siis en selitä sitä, että liikutun, vaan niinku yllätyyn. Joo, joo, joo. Mutta te, en mä siitä arvoa sen enempää puhua. Nyt on hyvä, nyt puhutaan. Sitten mä että mistä me voidaan. Sitten seuraavaan Ihan, ihan, mistä, <laughs> <laughs> ihan mistä vaan. Mutta se vietit yhden kesän kesäteatterissa. Se, se oli, positiivinen kokemus varmaan. No oli todella. Se oli se teatteri Eurooppaa neljä. neljä joo. Nimenomaan. Se, on, se oli todella. Mä asuin silloin Saarijärvelle ja sitten joo. oli huono sapessa ja se ottamaan niin nousu. Joo. <coughs> se oli Kalle Pylvänäinen ja Päivi Pylvänäinen näytteli pariskunta, niin ne mut niinku siihen <coughs>, muljutti mukaan. Ja, ja. ja tota, siis teatteri Eurooppa 4 on silloin, kun mä olen ollut lapsi, niin se on ollut Saarijärvellä toimiva teatteri. Ja se on sen takia tärkeä. Ja niiden esityksiä käynyt katsoen ja miettinyt, että onko tämmöistä olla näin nokkelaa, ja ja, ja hauskaa. Ja, näin, ja sitten ää, aina kuitenkin haluan vähän myös näytellä tässä komiikka-uran rinnalla. Ja tykännyt siitä ja näin, niin sitten pääsin siihen – se oli kyllä hienoa sitten ja. ja koko kesä tykittää sitä samaa settiä. Ja... Oi ja siinä on jotain semmoista varsinkin niin koomikolle, joka on aika yksinäistä puuhaa kuitenkin. Ja sitten on jotenkin se ryhmätyön merkitys. Se on jotenkin, nimenomaan että sitten kun sen se. sen ottaa vastaan. Alkuhan mä huomannut, että mun on aina vaikea kanssa, että mä rupean vähän taistelemaan, että kyllä mä tiedän paremmin. Mitä Joo. Voi. Ja sitten sit, sit tajuin, että ei kun nyt, nyt ei ole se hetki. Joo ja se... Nimenomaan, että Mä olen kuullut, että se on niin, niin kuin näyttelijä, näyttelijä että se on siinä se hyvä juttu. Ja niin se olikin ja siellä oli hyvä porukka. Ja sitten se, mitä se itse tunnolle siinä vaiheessa, kun oli huono hapes, niin äh, mitä me oltiin muutama päivä treenattu sitä. Mä en ikinä ollut teatterissa, niin mä oon niin pääosan esittäjän ja ohjaajan kanssa, niin, niin ne istutaan siellä katsomassa ja niin, niin, mä kerron, että miten mun mielestä joku kannattaisi tehdä kuuntelis. kuuntelisi. Mä olin niin että eihän tämmöistä ole. Niin, niin. Niin kuin, niin se johtui siitä, että oliko se Teijo Eloranta. Joo, Oli ohjaaja, niin kuin mahtava ja. mies, niin kuin oikein kommunikoinnin ammattilainen. On, on. Ja, improvisaation ammattilainen joo, myös. Sit se... Mä olin, käynyt sitä. sen improvisaation kurssilla, kun kauan sitten, mikä niin kuin, ei ollut improvisaation esiintymistä, vaan niin kuin, tämmöistä niin kuin, mielellä ja. kehon avaamisjuttua juttua ta taviksille enemmänkin. Mutta siis joka tapauksessa se otti sen tosi hyvin, niin kuin mä mietin, että täällä nämä kuuntelevat mua. Ja, ja. Yhtä, että mä oon ikinä tehnyt teatteria ja nämä kuuntelee oikeasti mun ideoita ja niin kuin, että eihän tämmöistä voi olla. Joo, eikä se aina kyllä olekaan niin, siis myöntää, että siinä on hyvä työryhmä kyllä, että Oli antaa kyllä, niin kuin mahdollisuuden siihen. Joo, ja sitten toi se Antti. Antti, joku, nyt mä, mulla tuli, mm. mutta tämä, tota, joka tuo. Ah, se, joo. No ei niin, Sori nyt, kun, mutta kuitenkin, niin tosi mahtava jätkä, se otti kanssa vastaan. Ja sitten siinä oli, että se sanoi sitä justi, että mikä siinä oli taas, mitä itse pystyi tuomaan siihen, että no. me tehtiin 34 esitystä, niin viimeistä esitystä myöten, niin joka kerta me kehitettiin sitä juttua, koska Joo. mä, mä oon komikroottunut siihen, että se ei Niinpä. koskaan valmis. Ja näin niin aina jotain sitä kohtaa että voisiko tehdä näin, voisiko sanoa noin. Niin, Joo. niin ihan loppuun saakka, se ei ollut valmis ja vaan rullataan vaan aina. No niin, se mitäänkin. Ja se oli niin kuin mun panos siihen suuntaan sitten. Se niissä on musta jännän intensiivisissä vaikka kesäteatterin jotenkin, kun sehän on, että sä vietät sitten kanssa sen ajan koko ajan, kun se harjoitusprosessi on pitkä, esitykset, niin siitähän tulee semmoinen niin sun yhteisö. Ja sitten kun se loppuu, niin se on silleen, no niin, nähdään taas joskus. Ja sitten jotenkin silleen, Joo. Niin joo, tämä tosiaan, nyt kaikki menee ja uuden prokkiksen. Ja joo. Silleen, että jäähän niitä aidosti. Kyllähän se on semmoista, niin se on vähän kuin koomikoiden kanssa, että et ei tarvitse nähdä niin usein, kun silti niin kuin on tämä yhteinen, jut, yhteinen kokemus, mm. niin silti niin kuin tuntee toisen niin kuin aika hyvin, vaikka ei olekaan silleen, että soitellaan joka viikko, vaan Joo. jotenkin silleen, että puolen vuoden välein näkee sille, että eh, mä tiedän. Joku semmoinen aseveli, jos se ase sisaruus Joo. siinä sitten syntyy ja sitten tuota, niin voidaan jatkaa sitä, mihin jäätiin silloin sitten seitsemän vuoden päästä, kun ollaan tuota, hankittu lisää silmäpussia. <hysi> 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 oh. No miten sitten, tota, sä, teet oma, Teemu, Teemu Westerisen podcast. Joo. on sulle tuttua. puuhaan tämä puuminen. Tein korona-aikana jo, joo. joo. Ja se oli, jo, äh, joo, mä en muista, mistä se lähti, mutta varmaan siitä koronasta, mutta että ehkä jostakin muustakin. ajattelin, tota, olin siis pitkään polkenut paikallaan tähän, niin kuin tämmöistä to näköjään, tämä lähivuosien homma, joo. niin kuin semmoiset kunnon romahduksesta, niin, niin mä, mä tässä just mietin että Mä tein sen, niin siihen hankittiin rahoitusta hirveästi ja, ja käytettiin tosi paljon rahaa ja hankittiin laitteita, tehtiin niin kuin aika laadukkaasti se tekninen ja. tuotanto ainakin ja, ja sitten tuota, kaikki oli silleen, että sä et saa siitä yhtään rahaa ja näin, mutta näin mä en mä mm. mun panos on se, että mä saan tehtyä ja mä saan ja. vähän itseluottamusta ja niin mä sainkin sinne, että mä saisin sen tehtyä ja tuota, pääsin niin kuin vähän, että joo kyllähän tämä tästä näin ja aika haparoida, ja mutta kyllä sitä pääsin eteenpäin siitä ja sain vähän niin kuin lisää bolsseja eli giguleita ja sitten niin niin. <laughs> en tiedä oliko se enää niin mutta sitten kuitenkin sattumalta niin sitten pärähti semmoinen hauska maailmanloppu podcasti, mikä sitten tehtiin. Ja mä mietin, että mä onnistun siinä olemaan niin, niin kuin oma itteni ja itse varma. Joo. Ja, luotin luoti sen takia, että mä olin tehnyt tämän oman podcastin. Et kyllä se kannatti. Mä luoti intuitioon, että mä tarvitsen tämän harjoitus ja itseluottamus mielessä. Ja sitten the rest will follow and it fucking dead. Eikö sitä, onko, onko se, se tulossa lisää? Sama on, oh, on. Ei, se saa se kertoa, se muuten. mutta niin niinku, just, ei niinku, koskaan ei saa kertoa mistään mitään. No, mitä seuraavaksi? Mä, mä en tiedä, mä, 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 mä mun vanhaa ystävää, joka mm. joka soittohommia tehnyt ja hän on niin kuin äänialalla. Sitten ne. sanoin, no mä itse asiassa <laughs> että ei voi ole voinut sanoa, niin. mutta ei, eikä sanottu nytkään. Joo, se, se eka jaks kausi oli hyvä, Joo. Yle Areenassa on kausi vieläkin, mutta sitten on. nyt tulee ensin toinen kausi, Joo. ja tuottaja sanoi, että se on vielä parempi. Ja, tuota, niin, se oli niin, niin hauska, hän... hyvä kemia mun mielestä siinä kolmella, niin että kuka hoitaa mitäkin, ja sitten se on musta ihana, kun mä kanssa jossain autossa kuuntelin, ja sitten mun naurattaa niin paljon kuin... Just ehkä just tämä, mistä säkin sanoit tuossa ennen kuin että, että tavallaan, että yhtäkkiä sä meetkin musta on Musta niin hauska, että tässä tavallaan Iikka ja sit se kuka hän on se, no, Ellen, tää. Ja sitten se tulee semmoinen teemo, kiertolaukaus, joka menee sinne, menee ihan jonnekin omaa. Mitä just tapahtui? tehdään helvetin hauskaa, mutta samalla silleen. Joo. En tiedä, mutta jotenkin kuuluu, että en mä tiedä, oli, ei se varmaan ollut näin, mutta tuntui, että Iikankin reaktio sen, niin. <kiertolauka> tiedä, Voi, Voi olla, että siinä saa olla ihan just, että ei ollut painetta. Mulla oli sellainen painoton laita, tiekkö, että, niin että jos me oltaisiin vaikka komedia kaksikko, että sitä ohjelmaa, saa sitten se juonteella on se Joo. paine, niin sitten mä oon se painotelaito, mulla ei ole vastuuta, niin mulla on helppo olla rento ja niin, niin meidä, meidä ihan mitä juttuja tähän ja Sitten leikataan pois. Ja, niin. ja heikin naamalla sitten se tai sun piikkiin se menee se, onko se hyvä tai niin, huono. Niin, totta. Mutta tuossa oli vähän samaa, että se jotenkin Iikka on siinä niin kuin se päävastus. Selkeästi päätoimittaja ja meikäläinen niin, on tämmöinen niin härjökulttuuri, urheilutoimittaja. Ja <laughs> sitten Elena on tuota, niin, niin, <laughs> <laughs> tuota, niin, niin, syvällisempi kirjallisuuskriitikko ja, ja tuota, vähän niin kuin asiantuntija ja, ja hauska mimmi Joo. myöskin. Niin. Mutta se on kyllä, siis, no, kyllähän se löytyy, kyllähän se löytyy kyllä varmasti löytyy areenasta vieläkin. Se, no, jos ei se ei löydy, se niin lähetä sähköpostiin, niin mä voin lähettää ja, sulle ja, niin ja, fileet. Ja Teemu Westerin löytyy YouTubesta. Joo, siellä so, se on vieläkin. se, on, on se on su su suurin ajatonta. On, on, Tätä on, Mä Mähystelyä kahden... Mä menen jääkeikkojoukkoista, otin kaksi paikallista tuota jäbyliä. <laughs> Siihen yhden kitaristin ja yhden lassen. Mutta niin mistä ne kaikki löydät tehdään, niin meidän jääkeikkojoukkoista. Sieltä löytyy tyyppejä. Meillä on kova jääkeikkojoukkue, kun siis, siis, Kuopiossa Rock Surfers, ja. se on semmoinen, sitä ei ole pitkä käynyt, mutta se on semmoinen vähän niin kuin Helsingissä on pitkään pyydän semmoinen kuin Zoom-joukkue, missä on niin taiteilijoita, näyttelijöitä jo. ja rokkareita ja tämmöisiä, ja sinne tekee hyvän tekeväisyyskeikauksia. No meillä on vähän samaa, että siellä on muusikota tosi paljon Ja, ja, tota, ja jotakin näyttelijää ja meikäläistä ja muuta, ja sitten nekin tekee hyvää tekeväisyyttä ja näin. Ja siellä on Sakari Kuosmanen muun muassa Joo. pelaaja, se on tota siellä ja se on hieno hahmo. Ja sitten Sakari Hietala, Tarotin jätkät on ja kaikkea. Ja se on niinku sama, että siinä mielessä se on niin semmoinen tunne olevani pulssilla, kun on tuota, niin Kuopion zoomis. Mutta se on jäänevä, että oli <coughs> siinä, mikä se on se Kuopion käsitettä, sitten Kolion käsit ja siellä Isalmessa se. Joo, se ei eri... ole Kuopio, se on Iisalmi, se, se on, on kaupunki. Ne oli niiden molempien karonkka. Se Aa, niin, onkin, kuin sama firma. Joo, niin mä kävin esiintyä siellä niiden Karon kanssa. Sitten mä muistin, että ikinä jännittänyt niin paljon, just kun Sakari Kuosmanen istuu siinä eturivissä. Mä olisin jotenkin se, että... Kun jollain on karisma. Jotkut on semmoisia, mm. että ne imee kaiken itseensä. Hausko ei jo juttu. Et, toivottavasti ne katsoo muakin, eikä vaan. Mua. se meni tosi hyvin ja mä muistan, että se oli hirveän iso hetki, kun sanoin, yeah. Kuosmanen se oli tosi, tosi hauskaa. Sanoin, mmm. Mulla on setissä yksi juttu nyt, mikä tota, mitä on kirjoittanut hirveän monet muut ihmiset. Mä oon kerännyt niin kuin ja isältä ja mun veljeltä. Ja sitten Sakari <k Claire> Kuosmaselta yksi kans juttu. Mä en, en tiedä, onko se väliä sanonko mikä se on, mutta mä kysyin luvat, saako käyttää. Ja. Sitten, joo, <hansi> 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 Tätä, <hansi> niin, niin, Se on kyllä hienoa. Sitten mä kerroin, että mä oon jatkanut sitä jo ja, pidemmälle, ja. mutta se, se on aivan ollut silleen. Se on niin tämä juttu, että, että, miksi, miksi Putin hyökkäisi Suomeen. No en tiedä, no, miksi, mutta että, no, onhan meillä ainakin Kela tämä juttu, mikä Joo. on, niin, niin, se oli kuosmasen pukukopi seitsemän juttu. No, no minulla ainakin kela. <laughs> <laughs> Sitten mä olin silleen, että saako käyttää? Ja kiitos vaan sinne. Oh. Nyt sä täys, äh, puhutaan siis vielä, koska tämä on myös promoamista, niin täytyy nyt ensin sanoa, siis nyt kun tämä tulee jo ensi viikolla varmaan ulos tämä meidän jaekson, niin tota, kesäpojat <coughs> kiertue. Joo, kesäpojat kiertue kolmatta kertaa on mukana, siis Iikka Kivi ja Tommi Ylimäinen pyysi mut mukaan silloin korona-aikana ja nyt on on kesäpojat kiertue. Se on viides kiertue, mutta mä oon kolmat kertaa mukana. Joo. Ja se, on tossa, se kestää kaksi viikkoa tänä vuonna ja se on kesäkuun viimeinen viikko ja heinäkuun eka viikko. Ja. ja kun eikö se on, niin kuin, en mä mietin, kiertä, se on aika mielenkiintoisia keikkapaikkoja. Ollut. No se on lähtenyt siitä, että on, se on ollut semmoista niin kuin ihme, että, niin, niin, Tavallaan puuha, puuhastelua ja semmoista niin vähän, mennään, mutta nyt se on sitten, kun meidän on tullut mukaan ja on painetta että niin, aika niin. aikuisten hillot, niin sitten siitä on tullut ihan samalla kiertoa kuin muistakin, niin, mutta mennään niin kuin isoihin kaupunkeihin ja näin. Mutta. Ja tota, mä oon <laughs> muun muassa viime vuonna tuli ihan ihmeessä, kun Teemu toi ihan uuden elementin kiertolle mukaan, eli ruokailu. <tämmöinen> <tämmöinen> Eli että, niin voi syödä ja voi syödä jopa terveellisesti, voi jopa syödä useasti päivässä. Ja niin kuin kaikki on niin mitä tämä nyt sitten <tämmöinen> on. Ja niin ihmeellistä, ihme ihme kun ne on lähtenyt semmoisen kolmekymppisen jätkiä, niin <tämmöinen> jutulla, että ne pystyy yhdellä banaanilla pitääkö koko kesää. Ja tää kunhan vähän saa tuota hiilareita jossakin salmiakki kossusta, niin kaikki hyvin ja niin paikkaa proteiinipuutoksen. Mutta niin... <tämmöinen> <tämmöinen> niin, niin mä toin niille ruokaa, no että eihän tämmöistä ole missä. Et mä oon varmaan pilannut niitä rappia romantiinkaan täysin. Joo, joo, joo. Tästä tuli niin ammattimaista toimintaa, kun Teemu tuli mukana. Ai miten niin ammattimaista? No mä oon syödään. Joo. Sitten mä oon itse ollut selvinpäin siellä niinku niinku yleensä eka viikon koko on kaikkea, niin että jo. mitä tämä jätkä Mä jumppailen siellä ja masenan niitä. Joo, joo, joo. Jo, jo. <laughs> Yhtäkkiä se ei ole kesäpojat, vaan kesäaikuiset. Joo, tänään kesänä mä aion niitä että siis hampaat kahdesti vuorokaudessa. No, mutta se voi olla vähän liikaa. Kolmekymppisille nämä on isoja juttuja. Joo, joo, joo. Se on kyllä. Kesäsedät. <laughs> niin, <laughs> kesäkeskiluokka. ja niin <laughs> suorittaja sitä päivää. <lipäätökseni> Nyt kaikki nukkumaan. Oitaan, kun me aikaistaa keikat, niin päästään aikaisemmin ne. nukkumaan. No mutta sitten taas, missä pestään paljon hampaita, joka monta kertaa päivässä. Trauma soolo, se on se itse. Sinun <lipäätökseni> pestään <lipäätökseni> hampaita, on paljon pesty hampaita. Katsottu vessan peiliin, että mitä minä olen mennyt tekemään. Miksi minä tämmöisiä on lupautunut? Auttakaa nyt joku. Ai ei kukaan auta. Okei, okay. minä autan itse itseäni. Niin Mitä se jaksa? Se on, voi voi. Mutta se, se, on nyt, te, alkaa syksyllä, niin kuin sä sanoit. Se, syksyllä. Ö, onko se valmis? Nyt. Miksi ei, sä, sä kysyt? Hei kun... Nyt sä oot taas <laughs> sinne Miksi se pitää olla valmis? Tämä on prosessi. Tämä ei on se prosessi. Ole vielä valmis, mutta on se hyvässä vai vaiheessa. Ja, ja tota, elokuussa saan pari treenikeikkaa siihen. Ja ja sitten, niin, niin, olen niin, kirjoittanut sitä kyllä paljon, mutta siinä on just se, että ei se, se ottaa kehitysharppaaksi silloin, kun saa sen lavalle. No totta kai. Mutta joo, syksyllä mennään, onko meillä 14 vai 15 keikkaa. Joo. Te en muista, kun se elää, kun yksi peruttiin, mutta sitten joo. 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 Ää, ja suurimmissa kaupungeissa on, joo. ja tota, kun haapavesi on pieni, ja tota, mä en tiedä, se on siellä jossakin, se oli Tommi ylimäisen idea, Tommi, joo. joka tuottaa sen. Ja tota, se on tämmöinen, se on kyllä, sydämen juttu se, että se, kun mä oon joutunut traumatisoitumiseen ja niin sen trauman käsitteeseen tutustuu elämässä mm. nyt ja toipuu itsekin siitä ja joka päivä on sen kanssa tekemisissä. Mä oon kelannut sitä ihan sikana. Ja mä ja kerännyt vähän tietoa siitä ja sitten mulle semmoinen, tuli vaan aika intuitiivisesti tuolta ihan niin kuin häntä luu ja pers vaan vierestä lähti semmoinen viesti minulle tuonne korteksille, että kyllä tästä nyt olisi tärkeää puhua. Ihan sen, sen, takia, että, että on mulle myös ollut itse Terapiat. Siinä vaiheessa, kun mulla on tarpeeksi etäisyyttä ja kykyä puhua Joo. jostakin, niin se asia tulee tavallaan käsiteltyä ja näin. Mutta ehkä enemmän kuin koskaan, että mä voin myös peilata ihmisille, koska mä saan sanoa, mä no. saan puhua niinku vaikeista jutuista silleen, että se ei ole liian kiusallista. Mikä on kyllä vaikeaa tässä tapauksessa, mutta siis niin kuitenkin osaan, niin, niin, ja sit kun mä oon puhunut haastatteluissa tästä, niin, niin se palaute, mikä sieltä on tullut, sitä on tullut, ei ole ikinä tullut mistään niin paljon mitään palautta. Ja se on ollut sitä, että ai, että muillakin on tällaisia. Mä, mä olen ollut ainoa, ketkä kärsivät tällaisista ja. jutuista. Ja että mä en olekaan tajunnut. Nyt kun sä selitit sen noin, niin mä tajusin, mistä on kysymys. Ja niin kuin, tosi tärkeitä ihmisille. Ja. Että mä olen tässä niin kuin tavallaan vähän hävettänyt, kun voi olla, että tulee sellainen fiilis, että mä oon niin kuin joku Jeesus, joka tästä tekee palveluksia ihmisille. Mutta vittu, että kyllä se näin on. Ja, ja. Osittain. Ja niin kuin mä, mä, se on niin kuin... Silleen sydämen asia, että kun komikko, aina kaikki komikot varsinkin hokevat, että sun pitää olla hauska, sun pitää olla hauska, mm. pelkkä hauska, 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 hauska. Joo, totta, mutta tässä tulee myös nyt sitä asiaa, Joo. että on oh, hauska asia, hauska asia, hauska <laughs> <laughs> niin ja, asia. Ja se on niin kuin tavallaan, mä selitän sen, mistä yeah. traumassa on kysymys ja sitten keskiössä näkee äh, ehkä selittämistä, mutta kun mä en, kun se ei ole mikään hänä gaspin tyyppinen Joo, semmoinen, jo. että miksi mulla on näitä tunteita missä ei ollut mitään vikaa. Joo. että Hanna Gatsby Netflixissä. Se on, loistava, se loistavaa niin kuin erilainen työ, mutta mulla on se, että niin kuin mä omien esimerkkien kautta, jos siis mä sanon, että trauma on täm, toimii tällä tavalla, että mun elämässä tarkoittaa tätä. silloin mä havainnollistan sen, mutta että mä en oikeastaan haluaisi itseäni sille enempää että se ei ole semmoista niin hillostamista, Joo, joku, jo, jo. että mä koitan pitää omat tunteet kurissa niin, niin. Se, ei niinku, niin paljon minua, vaan niitä ihmisiä. Että Joo. mä tiedän, että sillä on merkitystä. Tämä on tämmöinen, saatana, kun mulla... anteeksi, mä kirjoilen, mutta niin, niin mulla on niinku, tavallaan, Ennen ollut aina kaksi jalkaa stand-upissa. Nyt toinen jalka ainakin puoliksi, niin se on jossakin muualla. Kun, että on semmoinen, mikä vähän hakee myös jotakin, ei välttämättä komikan tilalle, mutta sen lisäksi. Tämä myös niin kuin että mä oon niin jonkun tämmöinen, niin kuin auttaja. Yeah. Mä voisin olla joku valmentaja. Mä usein on siitä, että mä voisin niin kuin valmentaa jotain vaikka lapsi, miten mä olisin hyvä ja turvallinen mies, hahmo ja kaikkea tällaista näin. Ja, tai, ja joku tämmöinen luennoitsija tai tämmöinen niin voimannuttaja, parantaja, hahmo, että voisi pitää jotain miesten työpajoja ja miesten piiriä, mihin mä itse nyt kyllä osallistun, ja. mutta mä voisin myös pitää niitä. Että joku tämmöinen, se tuoni jalka menossa sinne, niin tässä yhdistyy tästä traumassa ehkä se, että mä, mä teen, niin kun, sen syvemmän merkityksen sieltä. Että mä puhun tästä nyt ja popularisoin ehkä traumaa, käsitettä. Ja sitten se, tulee se komiikka. Mä tein sen komiikan niin työkalulla, koska mulla ei muuta toiseksi ole. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Suurin piirtein. Joo. Suurin piirtein. Joo. joo. Siinä yhdistyy jotain niin kuin, tämmöstä, niin kuin, valistus- ja parannusauttamistyö ja komiikka. Mä luulen, että toi on myös sellainen, että vaikka sitä kuinka selittää, se niin se pitää vaan nähdä. Tiedätkö, että sit se niin. niinku on. se on kyllä herättänyt kiinnostusta. Niin markkinointi on aina se vaikein mm. noissa ja mä toivon, että se, tota, se, se, tavoittaa ihmisiä, kun aika moni on sanonut, että joo, sen mä tuun kyllä katsoa. Tai että mä en yleensä käy stand-upi katsoa, mutta tämä tuntuu. tuun Eli siinä on, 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 on semmoinen, että... On oh, niin, ja se voi olla hyvä sisäheitto tuolta myös semmoisille, jotka ei nimenomaan käy katsoa, kun ne ajattelee, että stand-up on tätä, en mä halua sitä. Niin. Ja sitten näkee jotain tällaista, niin se on myös portti niille niin stand-upin maailmaan myös, että täällä voi käsitellä tällaisiakin asioita ja tämä voi olla tällainen kokemus. Niin, se on niin vastaantuloa jostakin, niin kuin, niin. se tulee vastaan niin kuin niiden maailmassa ja sillä tavalla, niin. että aha, tässä on niin kuin, tämmöinen joku asia. Joo, ja se ja sitä kautta ole, ne voi Edelleenkin se, niinku, se kolme... ei ole parempia, aika tärkeämpää ei, kuin ei, ei, minkaan, mutta... mutta se voi olla semmoinen, niin, just niin kuin sanoit, Sit, jos mä nyt niinku, en tyyliin vaikka lopeta tämän kiertojen jälkeen, ja. kiertue jatkuu siis 2024 ja. 24 keväälle myös, niin mä oon ajatellut, että tästä voisi tulla trilogia, ja. jos kaikki menisi hyvin. Et seuraava olisi sitten, se on jo tun, sen nimi on tunteet. Ja. Mä oikein odotan, että mä pääsen sitä kirjoittamaan. Käydään kaikki tunteet läpi ja kerrotaan, miten se näkyy elämässä. Ja. Koska semmoistahan me kaikki tarvitaan tätä tietoa mm. ja taitoa, koska kaikki on niin pihalla, ja. kun käy niin kieroksilla. Lähinnä, koska puhelin. Mm, niin. <laughs> Itekin. Joo, joo. Niin sähän hommasit älypuhelimen viimeisenä. Mulla on ollut melkein jo yhdeksän kuukautta tai jotakin. Mä en, sitä mä en on. muista siitä mitään. Mua naurattaa, kun mä laitoin sulle viesti jossain vaiheessa johonkin ja Niinku tekstarin, ei WhatsApp, koska silloin ei niin. ollut. Ja sitten mä laitoin siihen jonkun semmoisen vinkkaavan, niinku se, se semmosen, mitä pystyy älypuhelimen laittaa. Ja sitten mä ajattelin, sun reaktio oli niin joku semmoinen, ha, niin kuin jotenkin. että niin. ei se näy sun puhelimessa samalla lailla. Että mä en tiedä vieläkään, että miten se niin kuin, näkyy siellä jotain, tiedätkö sä, <hah> kaksoispiste, jotain tämmöistä, miten se e kohdaa sen. Joo, niin, siis ni näitä, niin. kun niinku mä ajattelin, että se tulee semmoinen niinku hauska semmoinen, niinku tyyppi, joka tulee hmm. näin, ja sitten mä tullut, että sehän näyttää sulle varmaan hyvin oudolta. <hah> joo, silloin kun mulla oli se, Nokia Nokian simpukkapuhelin pitkään, niin vielä viime syksynä, niin Tuolta, kun siihen hymien tai muun emojin, niin siinä näkyy semmoinen niin kuin laatikko. Ihan vaan tämmöinen laatikko, niin kuin olisi tuota, ei mitään muuta. <laughs> Laatikon muoto joo, vaan. Jo. Ja tota, joskus kaksi laatikkoa. Ja, sitten näin. ja ne, jotka tiestän, niin ne saattoivat lähettää mulle tekstiviestillä vastaukseksi jonkin hauskan juttuun, niin kirjoitti laatikko. <laughs> no, niin kuin, se on jo sisäpiirin juttu. <laughs> oh, niin laatikko, laatikko, kyllä, kyllä. Oh. Ja tota, joo. Nyt niin. mä hyppäsin vain, niin pakko trilogia, niin tunteet on toinen. Mikä on kolmas? No mä oon ajatellut, että se voisi ainakin työnimeenä olla niin toiminta. Okei. Okay. se on vähän hähmäinen, mä ystävät, se on kiinni, mutta tunteet on selkeä. Joo. Että käytäisiin ne primääri- ja sekundääritunteet ja mitä mikäkin tarkoittaa. Mutta siis viimeinen voisi olla toiminta, eli että miten sitten kun tuota, mikä on se kaikista vaikein, mm -hmm. että joo joo. ihmiset on tätä, tätä terapiatietoa soveltaa itse joka paikassa joo. ja on ushengelisyyttä ja henkistymistä ja muuta, mutta miten se sitten käytännössä niin. tuolla, kun sä oot liikenteessä, niin miten sä oot niin kuin, Joo. Sä voit mielessä tappaa jonkun, mutta että miten sä ehkä että et astu sieltä autosta ulos ja, niin kuin, ei, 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 tapa, niin hakkaa kulla sitä peiliä sitä niin. Sitä irti. <laughs> no, vittu, <laughs> Kun se, olet se olisi vähän, siistiä. Vähän se olisi <laughs> siistiä. <laughs> <laughs> mutta että, Jotakin ehkä tällaista. Sitten siinä voi olla myös osio, mikä käsittelee kaikki parhaat toiminta-elokuvat. Niin voi olla. Äh, niin. Ja mahtuva. Here's how you do it. Oh. Pum, pah, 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 pah. Oliko sulla joku, mä laitoin sekavan viestin sulle siitäkin, että tämmöinen muisto, mitä mä oon kysellyt kaikilta, kaikilta tota vierailta, joka on tehnyt sinuun joku. Me, se on jotenkin jäänyt sinulle merkityksellisesti mieleen. Se voi olla sun oma joku tämmöinen, mitä saat olet tehnyt, on se sitten alun keikkoja. Tai se voi olla, tiedätkö kun sä katsoit lapsena spedä ja tajusit yhtäkkiä jotain elämästä. Mm. Onko sulla jotain sellaista tullut mieleen? No, no. Top Secret, elokuva. Joo. Sehän näitä, mikä se tyylilaji on? Niin äh, mikä äh, se on? Hei, me äh, sitten mies näitä vitsejä. Joo, joo. Niin, niin. Top Secret oli semmoinen eka, minkä mä muistan, mikä mä näin, se on todella hyvä siinä. Ja mä olin silleen, että just näin, että nämä oli niinku hauska. Mä, mä olin kyllä varmaan naurnut ihan siinä, missä muutkin, mu muillekin komiikan ja, ja varsinkin joillekin pikkupojat-elokuville, jo, jo. mikä on tosi hyvä. Se on, se on melkein yhtä, se oli niinku ehdolla tähän. Ja. Mutta Top Secret oli semmoinen, että niin tälleen, että tää kyllä nyt yllättää koko ajan. Ja, ja, ja en naurnut varmaankaan ääneen, vaan olin silleen niinku, sisäänpäin viehättynyt, että joo, tiedätkö se semmoista, niin kuin, kyllähän, siis komiikan kattominen on parhaimmillaan semmoista tavallaan rakastumista. Mm. -hmm. Niin, niin, se oli varmaan sitä. Joo. Ja tota, sitten niin katto muutamia niitä hotshots juttuja joo. ja noita, mutta sitten niin siinkin sitten kyllästyi ehkä. se rupesi mun mielestä vähän toistaa semmoista kaavaa. Joo, että et, et niitä sille, pitää se, olla. Siinä kävi se sama, että sä arvaan. Joo. Täs, niin kuin näin. Ja, ja Spaceballs. Joo. Siinä oli vähän sama meininki. Se oli kans hyvä. Ja tota, se on niinku, siinä, siinä yhdistyi sitten vielä, vielä selkeämmin parodia niin. ja sitten tuo, tuo tyylilaji. Ja oli, <coughs> ja sitten oli hienoa, mä tota, seurustelin pitkään tota, hienon ihmisen kanssa, joka mun ikäinen, ja se mm. sanoi, että hänen suosikkielokuvansa on Top Secret. Mä olin silleen, että oh. no nimenomaan. <coughs> Tämä on kohtalo. Niin, mä en tiedä, katsottiinko sitä ikinä yhdessä, mutta ainakin se oli, oli pyrkimys. Mutta se tuota. Joo. Onko sä Top Secretia nyt niin kuin? Uudestaan. Aina silloin tällöin se on tullut eteen. eikä sitä ole kovin kauan, kun mä sen niin, katsonut? Ja, ja on niin, vielä niin, herättää nämä samat. Äh, joo, osa jo on silleen tietysti, kun on itse muuttunut niin. ja näin, aika muuttunut. <laughs> et joo, että on vähän... Köpes, mutta silti ne on niin ovelia. Joo, joo. Että, tota, <laughs> eihän semmoinen juttu vaan että mies katsoo suurennuslasilla jotakin ja se lasin läpi näkyy, kuinka se silmä on iso. Joo. Tosi iso. Niin, niin. Kun se ottaa suuren lasin pois, niin se ei muutu mihinkään. <laughs> niin eihän tommoinen juttu ole niin kuin, niin, että, että tuommoista et pysty känselöimään. Se on totta. Että, tai siis pystyt, se tulee niin. se aika vielä, mutta että se vaatii jo mielikuvitusta. Niin. Joo, ennen vanhaa oli tämmöistä, että ihmiset nauru se niin, pitää loppua. mutta se on aika loukkaava. Niin. <laughs> Siinä on aina joku motiivi. Mutta se on, mä Space Pulse, mä muistan, se oli myös mun niinku, jotenkin semmoinen suosikkielokuvien. Mä katoin sen joku aika sitten ja se oli jotenkin, ei se, se, ei tehnyt mulle sitä samaa enää. Jotenkin se, mitä tälle on tapahtunut? No, oliko, niin. niin, oliko se sitten vaan niin, vai onko se kun ties Tai kaikennut? sulle on tapahtunut jotain. Niin se katalina. voi olla. Trauma. Niin. Ei vaan sä, tota, niin, sä et ole enää se, hmm kahdeksanvuotias tyttö Malmilta vaan menee 40 heikki Helsingissä. <lipäätä> niin, Helsingistä. Totta. Joo, mm. se on totta. No mutta hyvä. Entä sitten, tämä oli kans korona, sun podcast oli kans korona, tämä oli kans korona podcast silloin alun perin, niin sitten me haluttiin aina, että vieras suosittelee jotain, mitä ihmiset voi kokeilla. On se sitten mitä tahansa. Tanssia. Tanssia, okei. Okay. Joo, <coughs> ja tota, ei ehkä niin kuin mä Mä oon tunnistunut tanssin kaipuun kehossa jo vuosia ja sitten menin semmoiselle tanssitunnille, niin että jotain nykytanssia tai muuta, niin siellä vaan ihan ilottomasti ja mekaanisesti alettiin tamppaamaan tai askelkuvia, yksi, kaksi, jo, ei, vaan niinku tanssi iloa ja sitä, että se tulee sieltä kehosta, mitä sulla siellä on, energiaa pakkautuneena tai kirjauksia tai, iloa, niin, niin semmoista vapaata tanssia. Siis yleensä tämmöinen, että pistät jotain transmusiikkia ja annat mennä. Semmoista mä suosittelen. Ne hakeutuu semmoisiin tiloihin, koska meillähän on tanssissa iso häpeä, että pitäisi mm -hmm. osata jotain. Joo. Mutta että suhtautuu siihen niin kuin että nyt kuule, mä vedän tälleen ja, ja fuck you. Ja mä kävin Kuopiossa semmoisessa kuin hurmiotansseissa se oli tosi fiksusti rakennettu lauantai-iltana. Seitsemästä 9 kaksi tuntia. Joo. Ei päihteitä, ei puhelimia, ei puhetta. Ja. ja semmoinen turvallinen tila että siinä mielessä, että saat olla just se, mikä oot ja tanssia, ja just niin kuin tanssit. Ja, ja tota, niin. niin sitten vaan musiikki kahdeksan tunniksi soimaan. Ja se oli ihan mahtavaa. Tuommoisissa maan ollut muutaman kerran ennenkin. Ja, ja niin kuin se, siellä tulee kehosta vaikka mitä. Siellä jollakin lähti vähän traumaan liikenteeseen, mutta se, ei käy vaarallisesti, jos tietää mitä tehdään. Ja, ja tota, niin, niin, se teki tosi hyvää. Että tollas, niin kuin tavalla, koska silloin se, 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 se äh, ihmisellä paranee yhteys omaan kehoon. Ja. Vaikka joo, mä ajattelen että mieli ja keho on niin yhtä niin kuin ne onkin mutta kuitenkin niin se on ajatukset ja, ja keho, uh -huh. niin, niin ne löytää se yhteyden ja se, se, parantaa ja se palauttaa elämästä ja, vie eteenpäin, ja tota, kun se avaa kehoa. Ja, uh -huh. ja se, tollaista mä suosittelen, mutta se vaatii sen, että saadaan se häpeä kampitettua ja ohitettua semmoisella lempeydellä, uh -huh. semmoisella meiningillä, että go. Onko se sitten, tota, kun sä sanoit, <coughs> että tunnistit tanssin kaipuun kehossa, niin oli, oliko, se tanssinut? Vai siis, että se oli vaan että nyt mun... On niin, joo, joo, siis just semmoista tampannut niin, niin, niin menemään, mutta että aivan liian vähän ja liian harvoin Joo. ja, ja, ja myös tykkään. Joo. Tykkään, että, siitä, että siitä kehosta tulee jotakin ulos. Ja se oli, niin kuin, mä muistan, että yksi tyyppi kävi kerran, se on kauan sitten katsoi mun keikan ja se kysyi, että onko se niin tanssia? Okay. Mä liikuin sillä lavalla silleen, koska niin, sille oli niin. sellainen meininki, että sieltä tuli ja. hirveästi semmoista energiaa. Siis semmoista ihan aito energiaa. Enkä mä en yrittänyt mitään, mutta mä jotenkin vispasin niin, jalkaa niin, silleen. Niin. <laughs> että se luuli, että mä oon tannut. Mikä mä otin tosi imanetelulla, mutta se <laughs> no enemmänkin ydin oli siinä, että että tuota, kyllä sitä tanssia missä kaikissa on, kun ei tehdä mm. sitä vaikeaa, eikä näitä koulun takka jonkun niin. kuin niinku ohjeet, niin pilaa tästä. Joo, nimenomaan. Eikä siellä että joku sanoo, ei nyt meni väärin. Niin. Miten sä se tanssia väärin? Kyllä mä ymmärrän, niin. että se teet koreografia, joka pitää esittää jonnekin. Kyllähän siinä pitää olla varmaan. Juttu, se on, mutta se on niille. Niin. Mutta just se, että miten sä ilmaisit itse juuri väärin. Just niin. Tätä niin. musta tuntuu. Siinä, haavoittuu helposti, Joo. just näin. Niin, <laughs> Tuta, se, se pitää olla sille hyvässä mielessä. Joo, ja sitten meillä on monta sukupolvea ihmisiä, jotka ei tanssi, ne ole ihan sekaisin jostain <minnasta> tai muusta, että se on ainut tapa. Mm. Mä itsekin, yritän ainakin järjestää semmoisen vastaavallisen tilanteen, että mä kutsun sitten niinku Joo. vaikka kaveriporukkaa ja, näillä, ja säkin tervetuloa. Joo, mä tuun ehdottomasti että voidaan tampata se pari tuntia siellä just sillä, että unohtakaa se. Mä ajattelisin heti, että sä oot silleen, joo, mä kutsun tämän. tässä saa olla ihan kuin semmoinen, että tää on varmaan joku ansa. Että heti kun mä päästään vapaaksi, niin musiikki loppuu ja kaikki osoittaa, muilla valolle valolla ja nauraa. Ei noin. Ruoskalla vähän. Väärin. Mä otan ruoskalla sun silmälasit pois joo. päästä. Heikki, kun me sanottiin, että sä oot tehdä ihan mitä niin ei noin. Neis, ei niin. noin. Joku raja joo. pitää <laughs> olla, sitten siis niin tulla. Kaksi vasetta jalkaa. <laughs> Joo, joo. Oh. Mä oikeasti ajattelin järkkää sellaisen ja, tai järkä järkätä. Joo. Sehän, täällä alkaa puhua Helsinki, Helsingissä. Joo. Niin, niin. Starttuu nopeasti. Joo, aika like bully. Eh. Mutta snadi. joo, joo, mutta semmoista se on. Tjagaa. Oh. Oh. Itse kun plääkät ihan <laughs> Yleinen ongelma. <laughs> ai, ai, ai. <laughs> totta, ollaanko me käsitelty sun mielestä kaikki tarpeellinen? Haluatko sä vielä jotain? Äh, ollaan varmaan. Maailman tila jäi nyt keskustelematta. Mutta... No ei sitä jaksa murehtia. Ehkä me Minä katson itseäni pitää huolta. Se on totta. Se on hyvä. Mutta kiitoksia, että <coughs> tulit vieraaksi. Kiitos kun oltiin. Mähän itteni mit... tänne mein. Sä olit pitkään, sä oot ollut sellainen, niin niinku toivelistalla hyvin pitkään. En tiedä vaan, onko se ollut sit se, että Kuopios. Mm. Ei, milloin se tänne tulisi? Niin. Sitten tajuu silleen, että mä käyn siellä melkein joka viikko. Ah. Niin. <laughs> Julalla. Joo. Oh. No mutta hyvä. Kiitoksia teille. Tää oli ihan mukava että niin, niin tästä eteenpäin. Kaikkea hyvää. On. Ja hei, siellä sen verran. Mistä ne, mistä, maailma, mistä ne saa tietää, missä trauma ja kesäpojat keikkapaikat? Teemuvestrinen.com-sivustolta löytyy keikkalistat ja suorat linkit lipunmyyntiin ja muuhun. Noniin. ja tota, traumasta voin sanoa sen verran, että monella paikkakunnalla se on myynyt jo niin kuin nollamarkkinoinnilla jopa puolet. Joo. Että sinne kannattaa ihan oikeasti Joo, hakeutua. On se mm. on totta. Eli teemuvesternen.com. Ja mun ja. keikat löytyy heikkivirja.fi. Ja Reen keikat löytyy... Reisambino.com. Suomeksi reisa, niin. Niin, niin. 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 Ja, tuota, niin... niin. ja, niin. Joo, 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 joo. ja, ja, toisaalta, jos et sä ymmärrä .com, niin et sä ymmärrä ehkä renkeikastakaan hirveästi sitten, kun hän englanniksi niitä tekee. Niin. niin. Mutta kaikille kuulijoille kanssa, niin tosi hyvää kesää. Ja, Kyllä. ja syksyä, koska sekin tulee. Sekin tulee. Ihan kohtaan joulu. On. Uh, hyvää ensi kesää. Sekin tulee mm. pian. -hmm. Oh, mutta tämä oli Vitsit sikseen podcast. Hei, kiitoksia kaikille ja seuraava jakso. Kiitos.